Ei vittu. Joulupukki, ei kun minun rakas ukkonihan se siinä on. Nää on kyllä rankkoja nää meidän työviikot aina jouluna, kun ollaan etäällä, kun ei pääse aamulla imeessä on kullia, kun sä oot työmatkalla. Ho, ho, ho! Hyvää joulua kaikille Original Castin kuuntelijoille. Mä haluan nopeasti kiittää sua siitä, että sä katsot tätä jaksoa. Ja jos sä tykkää tästä jaksosta, anna jaksolle peukku. Heitä joku kiva joulutervehdys kommenttiosioon. Jos et sä subannut tätä kanavaa, niin käy ilman muuta subaamassa tätä kanavaa. Ja kerro tästä jaksosta kaverilles myöskin. Mä haluan nopeasti ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron aivan loistavasta valmennuskampanjasta ensi vuodelle. Eli ensi vuoden 101 valmennus, jossa minä valmennan sinua ensi vuoden ajan. Luon sulle räätälöidyt treeniohjelmat, ruokavaliot, lisäravinnesuunnitelmat, WhatsApp-yhteydenpidon sekä Lifetime-jäsenyyden mun kehorakennuskouluun. Eli ajatus oli se, että mä valmennan sut kohti sun unelmakuntoa ensi vuoden aikana. Ja tämän aikana, kun mä valmennan sua ja sä seuraat mun ohjeita, niin sä käyt omatoimisesti omaan vauhtiin läpi kehorakennuskoulua, joka on videoitu personal trainer-kurssi. Ja tämän vuoden aikana sä saat unelmakunnon sekä tietotaidon siitä, miten sä pystyt itse omatoimisesti jatkamaan tämän vuoden valmennuksen jälkeen, etkä jäisi niin sanotusti puille paljain tämän valmennuksen jälkeen, vaan sä osaat omatoimisesti lähteä toimimaan ja jatkamaan ja muokkaamaan sun omia treeniohjelmia sekä ruokavalioita. Tämä yhteispaketti maksaa 799 € ja sen voi maksaa osamaksulla kuukausi erissä ilman muuta. Jos sulla on kysyttävää tästä loistavasta valmennuspaketista, niin laita mulle Instagramissa koodia ja laita sulle valmennukset käyntiin. Eipä mitään, palataan jakson pariin, se on moro. Mä oikeesti, vittu täällä on vaikea puhua täällä parralla, kun tää on tää suuaukko, niin saatanun pieni. Nyt tiedätkö kuinka paljon nää hiukset liimaantuu mun niskaan? Mulla on niin epämiellyttävä olla näissä. No voin kuvitella vaan. Ei saatana. Hei, miten menee? Ei ole vähän aikaa tässähän, juteltu. Tässähän tää ihan jees. Ihan jees. No, Tuomo, mitä joulu merkitsee sinulle? Mun mielestä joulu merkitsee mulle niin kuin perheen kanssa läsnäoloa ja sitä yhdessä olemista ja ruoasta nauttimista ja seurasta nauttimista. Se on mun mielestä ehkä se, mikä on kaikkein tärkeä. Mikä on sun lempijouluruoka? Mitä sä odotat eniten aina, kun sä oot tulla se joulupöytä? Kyllä mä sanon, että joulukinkku. Kyllä se on se joulukinkku. Ei mulla oikeastaan mikään muu ole. Mä oikein välitä mistään rosollista. No, lanttulaatikko on semmoinen, mistä mä tykkään, porkkanalaatikko. Perunakin on vähän semmoinen, että se alkaa jo nyppiä, kun sitä on muutenkin syönyt niin hemmetisti. Mulla on taas, mä tykkään kyllä lohesta, mutta lohta nykyään mä syön nykyään joka päivä, joka ilta, niin se ei ehkä näe semmoinen spessu, mutta maksalaatikko on mun lapsuuden lempiruokia. Ja sitten niinku perunalaatikko kanssa kova ja sitten piparit, riisipuurot. No noi kaikki, jos noi herkut ottaa, niin ne on mulla semmoset niinku ykkösjuttu, niinku, että mä dikkaan kaikki piparkakut, suklaakuonevehdit, ihan kaikki. Mm. Et mulla muun muassa tässä mä otin tähän lähetykseen testaa näitä. Oho, no hei kato, mullakin on, oota. Mä kuuluu itse asiassa ihan mun diettiruokavalioon, tai no mä nyt en ole varsinaisesti vielä dietillä, mutta tai silleen pikkusen ehkä liiniintyy tässä samalla, mutta tämmösiä kuivakeksejä. Mulla on nyt diettivalmentaja, mä itse päätän ruokavalioon, niin se laittaa mulle tällaisia treenipäivinä, niin mä en ole kuivakeksejä. Mitäköhän tästä onnistuu kahvinjuonti? No joo, nähdään. Vittu karvat tulee suuhun. Mulla on aika härskyn näköinen mun kroppa, kun mä oon tehnyt semmosia kuivakuppauskalvovenytyksiä. Mä reenaan lihaksen. Ja. Mä laitan aina IGF-t ja testotan ne sinne lihakseen. Pumppaan sen täyteen. Ja se on ihan pinkkeä, se kalvokupit sinne. Se lihaksi mä lähden venyttää sitä. Niin mun tämmösiä... No tää ei oo niin paha, tää hauis. Ja. Kato tätä mun toista puolta, eli noi pienet pisteet on injektion jälkeen, kato. Joo. Ai jumma. Ai saatan. Ihan täällä on tommosia mustia, mutta
tällä hetkellä ei ole tarkoituskaan näyttää vielä nätillä, että se on sitten 4 kuukauden päästä vasta kisoissa. Niin, niin. Mihin sä oot nyt menossa kisoihin? Arnold Classic. Ootko? No, se on sitten isoin mahdollinen kilpailu. Että... No on. Kova. Mulla on hyvä jengi tässä takana nyt, että mulla on niinku, diettivalmentaja, joka katsoo mun dietin. Mulla on kaveri kautta, mulla on pakarareeneissä, mulla on oma saali, hyvä setupi. Meillä on tullut suomalaisia työntekijöitä tänne Brasiliaan. Me vuokrataan tuosta yksi kämppä ja astutetaan 3 suomalaista sinne. Ne auttaa kotitöiden sun muiden kanssa ja poseerausvalmentajaa sun muuten. Niin kun, ja nyt mä valmistaudun 2 kertaa pidempään mitä viimeksi. Niin mä jotenkin luotan, niin, että tää tulee menee ihan hyvin. Ja ihmisiähän ne vaan on siellä niin kuin minäkin, että ei ne ole mitään vitu avaruusoliota, niin miksei minä voisi näyttää hyvältä niiden vierellä. Että katsotaan miten menee. Se on niin kuin iso lava, että siellä on sitten oikeasti iso expo, tiedät, siellä on pro-kisat samalla lavalla sun muun, niin että sinne menee, niin siellä on sitten, niin että se ei ole mikään semmoinen, että sä oot siellä lavalla poseeraamassa, että jos joku yskäsee, niin sä et kuule sitä sinne lavalle, vaan siellä on oikeasti niin, 1000 päätä. Niin mennään sinne katsoa, miten käy. On kyllä siisti. Vittu, tää menee ihan kahvia tää parta. Tarvit pillin. Jep. Joo. Mites Tuomolla on reenit mennyt? No ei oikein. Mä pääsin vasta nyt treenaamaan taas kunnolla. Mulla oli kaiken maailman lenssut, koronat ja kaikki. Se korona oli ihan sikasitkeä. Siis se ei mennyt lähteä kirveelläkään multa. Niin kuin, se oli pahin korona varmaan, mitä mulla ikinä ollut. Joo. Et mulla meni ihan keuhkoihin astessa niin kuin. Oota, mulla oli tossa yksi frendi. Vatsa kiinni, noin. Menikään se nyt kiinni. Taas mennä, jes. Keuhkoihin asti meni. Joo, mulla oli niinku, mä en ollut käyttänyt 2 kuukauteen, niin mulla on se hoitava kortisonilääke, mitä mun pitää käyttää. Niin mä en tarvinnut niin sitä. Mut sit kun mulla tuli toi koronaiski, niin oli oikeesti pakko. Niin mä kävin sit hakemassa sen kortisonilääkkeen. Saman tien kun otin käyttöön sen astmapiipun, mistä me taidettiin puhukin siinä yhdessä podcastissa. Joo. Otin pitkästä aikaa sen käyttöön. Sitten se melkein lähti saman tien kaikki semmoinen ylimääräinen se oire. Niin kuin alkoi saamaan happea ja tälleinen. Mutta se kaikki limaisuus ja se oli ihan hirveä. Niin kuin, että en mä pystynyt uniapneakonettakaan kunnolla käyttää, kun ei mennyt saa sieltä maskista henkeä. Ja ei vittu. Se oli ihan joo, kuumetta mulle. No, mulle ei ole sen jälkeen, kun mulla on kilpparilääke kirjoitettiin aikanaan, niin mulle oikeastaan sen jälkeen ikinä noussut kuume enää. Niin kuin. Musta tuntuu, että mulla on mun niin kuin oma ruumiin lämpötila on vakio 35 ja 4. Joo, mulla eli on sama itse asiassa. Mulla on ihan sama. Onko sulla sitten silleen niin, että jos sulla nousee jonnekin tyyliin 37, niin sulla tuntuu, että se olisi 38 asti. Joo, mulla on se sama. Mulla on kerran ollut 39 ja mä hallusinoin. Mä en päässyt sängystymään, jos mä hallusinoin näin niin kuin siis näkyä. Mä luulen, että nyt niin kuin mä kuolen, tiedät sä, että se oli niin paha. Joo. Kyllä. Joo, mulla on ihan sama, aina ollut tosi alhainen ruunilämpö. 37, niin mä oon sit maassa jo. Mullakin nousi siihen reilu 37. Tiedätkö, meillä kävi vähän outoa. Mä en tiedä, ootko katsoit mun some, mutta oli eilen hiton kuuma päivä. Ja mulla on nyt treenipäivät sillä, että mulla on tuplatreenit. Mulla on aamulla illalla. Meni aamulla reenaa, mä olin ihan paskana sit lämmöstä. Mulla ei ilmastointilaitetta tai mitään. Sitten mä menin iltareenille, ja mun sali on siis niinku vielä suljettu, että se on niinku lukitut ovet ja näin, tai ei siellä lukossa se ovi, mutta ovi oli kiinni. Ja mä menin illalla, olin siellä, että vitsi, että ei jaksa mennä reenaan. No, mä aloitin ton prepin, niin nyt on pakko noudattaa suunnitelmaa, sen prepin takia mä menin reenaamaan. Mä menin treenille, ja mä löysin ihan vitun pienen kissanpennun sieltä mun salilta, joka oli ihan vitun kuuma, ihan nestehukassa se kissa siellä. Niin, niin. Ja ei kenenkään naapurin kissa. Et mä en tiedä, onko joku vienyt sen kissan sinne, mistä se ilmestyi se kissa. Ja no, nyt meillä on ilmeisesti Oliko se musta? Ei. Oliko se musta? Joo. Mutta nyt meillä on ilmeisesti uusi kissa sitten. No ei siinä. Mun mielestä niin kuin kissat on... Ja kun mä oon huomannut, niin vaikka kissatkin on niin itsepäisiä, mutta kyllä mä oon huomannut, se on mun mielestä ihan pulssittia, että kissoja ei pysty mukaan opettaa tai vähän niin kouluttaa. Kyllä, niin kuin, kyllä mä oon huomannut, että kyllä jos sä pääset kissankaan niin sen tiedät, sä eläimen kanssa silleen sinut, että se löytää susta sen niin
vähän niin kuin parhaan ystävän, niin kyllä se niin kuin kuuntelee sua paljon enemmän kuin se, että sä et niin kuin esimerkiksi, jos, se, jos sä oot vaan semmoinen silleen, että voi ja välillä vähän silität, mutta sitten jos sä oot sen kanssa koko aika tekemisissä, niin kuin mäkin oon huomannut niin kuin täällä himassa, niin just Mimmikin sanoi tuossa, no, että on tosi kiva tulla niin kuin kotiin nykyään, kun normaalisti on aina kissa tullut moikkaa meitä niin kuin hänen skidiin ja häntä ja tälleen näin, niin nykyään niin kuin kissa saattaa olla sängyllä nukkumassa, mutta kun mä tuun ovesta sisään, niin se juoksee sinne ovelle ja on silleen mäau, mäau. Sitten kun se tekee vielä, kun se on oppinut, Mimmi on opettanut joskus sille sanoa, että niin kuin, ja, niin kuin sanonut moi-sanaa sille, niin se maukuu sille, että se tekee silleen moi! Moi! Meillähän tulee kissat mukaan lenkille. Me mennään koiralenkille, niin kissat kaikki seuraa aina. Ne tulee ehkä koko rivissä. No toihan ei, mä yritin kesällä, niin se pisti liinat kiinni, se oli tälleen näin. Sitten mä olin, että sähän tuut, mä vedin sitä perässä. Sitten niin me käytettiin tytönkin kaa, kun me oltiin kahdestaan, niin me käytettiin sitä ulkona. Niin se, mä kannoin se oikein ylös semmoiselle niinku mäen päälle, että se joutui kävellä sieltä niin kuin backiin, niin se äkkiä yritti kipittää vaan takaisin himaovelle. Niin. Meillä siis ne jopa niin kuin suuttuu ja juoksee perään ennen niin kuin, jaa, nyt lähdetään lenkille, ne niin kuin haluaa tulla mukaan. Ja on hauska jotenkin, että niin kuin semmoinen kuin porukalla mennään aina kävelylle tuossa. Ja... Niin. Olen tykännyt. Mulla ei ole, no meillä oli kissa silloin, kun mä, tai ei ollut meidän kissa, mulla oli naapurissa oli kissa, kun mä olin pieni. Ja muuten mulla ei hirveästi ole kissasta kokemusta, mutta nyt on tullut, mä oon niin kuin koira-ihminen enemmän. Niin nyt meillä on kissa. Mäkin olen ollut. Joo, nyt kun on kissa, niin kyllä mä oon tykästynyt niihin. Että, ja mellusta taas on tullut enemmän koira-ihminen, kun se on ollut taas kissa-ihminen. Että meillä on vähän niin kuin vaihtunut roolit. Niin. Vitsi, mä mietin just tossa, että onkohan kellään ollut ikinä, kun mä oon miettinyt, mä haluaisin, niin kuin me ollaan puhuttu just siitä, että jos joskus hommaisi, niin molemmat haluttaisiin se iso, se kissa, se, mä muistan sen kissan nimeä. Se näyttää vähän sellaiselta leijonamaisen näköiseltä. Niin mä mietin just, mun tuli ensimmäisen kerran, mä mietin silleen, että vitsi, olisi muuten makea lemmikki, että onkohan, pystyyköhän sellaista kesyttää, jos ihan pentuna kasvattaisi. Ah, mietin, kun olisi villieläintä, semmoista puumaa niinku. Hyena. No hyena. No hyönät on aika paljon, nehän tuhoa kaiken. Niin. Mutta täällä Brasiliassa on semmosia, ei ne ole niinku tiikereitä, mutta semmosia niinku, vähän niinku puuman kaltaisia tällaisia. Me katsottiin hetken aikaa, että onko tämä nyt kissa ees vai onko tämä semmoinen, tiedätkö, että onko meillä vahingossa ollut joku tämmöinen villikissa tuohon, että katsotaan, onko se alkaa kasva meidän muiden kissojen ohisella. Nyt tämä alkaa vähän arveluttaa tämä homma. Että, vähän no, isommat hampaat tuolla jotenkin on. Että, Niin, ei jumma. Mutta joo, saa nähdä, miten tuon kissan kanssa nyt sitten, se mellu vei sen just äsken niin eläinlääkäri tuossa tänään, ja katsotaan, miten se on siis ihan kuukauden vanha, siis ihan siis, että se ei ole luovutus jäsi todellakaan, että toivottavasti se nyt selviää ja tälleen, ettei tule mitään niin kuin komplikaatioita, mutta jos mä en olisi mennyt treenaamaan, niin olisi ollut vähän ikävä mennä tänään treenille löytää kuollut kissanpentu, tiedätkö, sieltä läkähtyneenä. Niin. Mä en tiedä, miten se on sinne mennyt. Se vaan maukui siellä jossain kaiuttimen taakse. Mä oon ihan niin kuin, vitun kuuma, tiedätkö, se on 40 astetta siellä salilla. Niin kuin, Mutta se voi olla, kun sä oot nyt pelastanut sen tai tolleen, niin se voi olla, että sulla tulee siihen semmoinen tietynlainen connectioni sen eläimen kanssa. No sehän nukkui koko yön mun päällä, tuossa kaulan päällä ja maukui. Et vähän alkoi väsyttää, kun se heräili. Ja sitten tuli ihan törkeä ukkosmyrsky. Niin eka, ja onneksi ei ollut ulkona se ukkosmyrsky. Niin ihan, siis oli, ukkosmyrsky oli niin raju, että meidän makuuhuoneen seinä ja lattia, kaikki vaan tärisi. Tiedätkö, kun ukkoset paukkoivat. Ei jumma. Et oli niin, ja se oli ihan paskat housussa kissakin. Se on mitä helvettiä. Niin kuin, että, niin. Ja sittenhän meille tuli hevonen kanssa tuossa. Tai... Joo, sen mä näin. Joo. En mä silleen hirveästi nyt, mä en oikein ketään seurannut somessa, kun mä itsekin nyt, mä innostuin tekemään ensimmäistä kertaa niin kuin vuosiin, niin mä oon tehnyt omaa YouTube-joulukalenteriin. Niitä yrittänyt niitä jaksoja sylkeä sinne koko ajan. Mä just meinasin, että jos tähtäkin voidaan ottaa sitten lopuksi tyyliin silleen, että voi sanoa niin kuin joulun toivotukset tälleen, niin mä lisään sen tuohon joulukalenteri vikaa jaksoon,
Totta kai, meillä on tulossa Joo. yllätysvieraita tänään tässä itse asiassa jakson aikana. Mä en tiedä ketään, jos kaikki tulee, mutta mä kutsuin paljon jengiä, niin niitä saattaa sitten ilmestyä jossain vaiheessa, toivottaa joulumorotukset tänne sitten, niin katsotaan, ketä paikalle saapuu. Joo. Ja joo, meillä on vähän sillä, että onko tämä nyt neljäs joulu Melissan kanssa, ja ajateltiin vähän niin kuin, että puhutaan tänään joulujuttuja, ja voidaan vähän miettiä jouluelokuvia ja tämmöisiä vaiheella, ja tämä tulee nyt jouluaattona tämä jakso ulos myöskin, mutta meillä on vähän sillä, että kun sä sanoit tuossa joulusta just, että sun perhejuhla ei näin, niin kun täällä Brasiliassa kun on, täällä on kuuma, täällä on, no nyt täällä on 30 ollut joka päivä, niin Joo. ei ole ihan semmoinen joulufiilis, vaikka tuolla nyt on jotain joulupukkikoristeita kaduilla ja näin. Ei ole perhettä, niin kuin omaa veriperhettä. Ja ei ole ihan semmoinen joulufiilis, ei tehdä jouluruokikaan tänä vuonna, koska mulla on dietit päällä sun muuta, niin kuin ihan samat ruuat, ihan samat jutut sun muut. Mutta tämä on sillä kiva tämä jakso, miksi mä haluaisin tämän tänään tehdä, on, että kaikki voisi tulla vähän käymään tässä jakson aikana, tässä kertomassa omia joulurutiineita, mitä joulut merkitsee, mitä joulut on yleensä ollut. Toisille ne on onnellisempia, toisille ne on surullisempia. Ja sitten kun tämä tulee jouluna ulos, niin ihmiset saisi vähän eri perspektiivejä. Esimerkiksi just se, että no mä soitan jouluaattona kyllä perheelle ja jutellaan siinä se tunti videopuhelulla ja tälleen, mutta ei se, että se, no mä oon viettänyt nyt, tää on viides vuosi, niin kun mä oon yhden vuoden Amerikassa vaihto-oppilaana, niin aina kun erillään perheestä, niin se ei ihan tunnu samalta se joulu, tiedätkö? Niin, se on vähän semmoinen, niin kun, että se, ja mä oon aina ollut jouluihminen, että mä oon niin kun tykännyt joulussa, se on niin kun ainut niin kun vuoden päivä, mitä mä oon niin kun juhlinut, että mä oon just tykännyt sitä joulurauhasta, että mennään saunaan ja paastoon koko päivä. Mä aamulla käyn yleensä reenaamassa, että mulla on iso nälkä illalla, teen kardio sun muuta. Ja jaksan vaan ahmin ruokaa ja glögiä juoda ja vähän viiniä ja makaa sohvalla perheen kanssa ja näin. Että se, niin kuin, se on ollut semmoinen kuin sen rentoutuminen. Kaikki unohtaa työt. Kukaan ei ole velvollinen niin kuin vastaamaan viesteihin tai mihinkään tiedät, vaan niin kuin, kaikki oikeasti niin kuin se rauhoittuu ja on siinä läsnä, niin se on, miksi mä tykännyt siitä, koska kaikki muut on sitten juhlat, uudet vuodet, vaput, juhannukset, se on hirveät semmoista härdeliä, säätöä, niin kuin, mutta yleensä joulu on silleen, että okei, nyt kaikki vaan on, niin kuin koko maa on, tai koko planeetta on silleen niin kuin rauhakselta, niin. Tiedätkö? Ja se on niin kuin oma viba, että se niin kuin jotenkin tuntuu siinä energiakentässä kokonaan, että kaikki vaan niin kuin, no everybody just tämän. Chill, you know? Itellä on vielä tämän, silleen varmaan joudun ehkä lähteä tässä, niin mä en osaa sanoa vielä, että varmaan tuossa vähän ennen 8 joudun ainakin poistua tästä, kun mun pitää käydä vielä, mulla on hommaamatta parit lahjat, niin pakko käydä hakemaan ne tänään vielä, kun kerkeä. No, mä oon käynyt kiertellä. Nyt, että mitä sä ostat niille? En mä paljasta tästä. En mä paljasta tästä. Ja sitten ja mullakin niin kuin just kun sä sanoit just, että kun jollakin on ollut surullisia juttuja, niin mulla itse asiassa, mulla on tosi paljon läheisiä kuollut aina joulun lähellä. Tosi paljon. Mulla on parisuhteita mulla päättynyt joulun ajan, tai joulun ympärillä. Sitten on aina sillä, että kutsuuko mä nyt tuon muijan tänne vai en, kun sitten on sillä vähän semmoisia jouluja, että on vähän ollut. Ei saisi nauraa, mutta joo. Joo, ei siis mullahan lähti justiin, en mä ole sullekaan varmaan maininnut, niin mullahan, mullahan nukkui pois just tuossa hiljattain mun mummi, että mä olin tuossa viime viikonloppuna, oliko se viime vai toissa viikonloppuna, niin oli noin mun mummi hautajaiset. Se oli toissa viikonloppuna itse asiassa, joo. Et, niin tässä on kyllä niin kuin, että me ollaan mietitty just sitä, että Broidikin lähti silloin joskus, niin se lähti just joulukuussa ja melkein kaikki on lähtenyt tuossa niin joulualla. Voi vitsi. Joo, mutta meillä on niin kuin, meidän, sit on lähipiirissä on sit taas sitä, että on lähtenyt joulun alla ja sitten on syntynyt niin kuin joulun niin kuin lähellä. Että mikä niin kuin on oikeasti tommonen niin kuin on niin jännä. Että niin kuin joo. Toi sille
ton aika on ohi, otetaan uutta tilalle ja joulukuussa sekin. Joo. No siis se on myös se joulu, mutta sitten siinä tulee se uusi vuosi, se on tosi monille sellainen kuin uusi jakso, mikä ei nyt tavallaan, millä tapaa se nyt merkitsee, että se sun kalenteri voisi vaihtua, tai millä tapaa se merkitsee, että se maapallo tietyssä kohtaa aurinkoon nähden nyt on uusi juttu, mutta se ihmisille auttaa jotenkin niin kuin uusi vaihe, uusi minä, että se on sillä lailla kyllä niin kuin taianomaista aikaa, että siinä on rauhoittumista, lomia paljon, lasten onnellisuutta, niin kuin semmoista iloisuutta. Että on se sellaista niin kuin taianomaista aikaa ja kaikilla on se, tai ei kaikilla, mutta tosi monilla nyt on onnellinen lapsuus joulun aikana, ne onnelliset joulumuistot ja ne lahjat ja joulupukit sun muuta. Että. Kyllä, hei, siitä puheen ollen, sulhan on nyt muksu, niin tuleeko teille joulupukki? Hänelle menee varmasti joulupukki tai joulutonttu käymään, mutta mä kävin itse moikkaamassa tänään tytärtäni ja sitten joulupukki tuli mua vastaan ja mulla oli lahjakassi tytölle ja vein sen sitten silleen. Sit se oli silleen, mä sanoin, että joulupukki käveli iskää tuossa vastaassa. Joo, joulupukki, tulee huomenna. Sanoin, niin tulee, mutta joulupukki käveli iskää vastaan tuossa äsken. Sitten mä sanoin, että et sä huomannut. Sitten se katsoi, näkee sen kassin. Sitten tuli, joo. Sitten mä sanoin, että niin, haluatko sä avaa yhden? Sitten se avaa yhden, se on ihan innoissaan sitten yhdestä lahjasta, se unohtaa ne kaikki lahjat. Mä sanoin vielä silleen, että älä avaa kaikki, että säästä vaikka niin huomisella, vaikka se saa lahjoja ihan sikana. Sitten se oli silleen, avasi sen paketin, se oli onnessaan siinä. Sitten hetken päästä mä sanoin silleen, että sä avaakaan niitä muita lahjoja. Sitten se oli, kun sä sanoit, että säästä niin kuin jouluaattoa. Sitten mä sanoin, että voit sä avaa toisen lahjan tai voit sä avaa ne vaikka kaikki, jos sä haluat. Se on, ei kun minä avaan kaikki. Sitten se avasi kaikki ja se hyppeli ja oli ihan innoissaan. No. Mä lapsena säästin joululahjoja useasti, niin kun mä halusin, niin kun, mä voin vielä saada jotain, niin mun saattaa olla viikon jälkeenkin vielä joululahjoja avaamatta. Että mä olen mä halusin, kun mä olin niin leffafriikki jo lapsena, niin mä otin leffasta esimerkiksi just tuosta yksin kotonasta, ja tollasista otin perinteenä, kun Jenkeissä on yleensä se, että nehän avaa lahjat 25. päivä. Se on sellainen perinne. Niin sitten mä mietin silleen, että miksi mä voisin avaa lahjaa 25. päivä, että miksi se pitää Suomessa olla jouluaattona. Niin mäkin saatoin säästää niin kuin seuraavaa päivää lahjoja. Mutta oli se välillä tosi vaikeaa se säästäminen, kun niin kuin teki mieli avaa heti. Niin kuin. Mikä on sun lempi jouluelokuva? Onko sulla jotain sellaista, mikä tulee mieleen? No kyllä mulla kävi heti ensimmäisenä päällimmäisenä, kun sä sanoit leffoista, niin kyllä mulla kaksi päällimmäisenä, vaikka ne on nähty niin kuin miljoona kertaa, niin ihan ekana tuli Die Hard 2 ja sit Yksin kotona 1. No Yksin kotona joo, se Die Hard 2, vitsi. Die Hardissa on siinä, kato joulu, kun se mimmi lähtee sille lentokoneella, kun se on sit se lentokone, kun se on kaapataan ja sit se yrittää saada sen lentokoneen niin kuin saada aisoihin. Ja mä en muista, mikä siinä oli se homman nimi. No, sen vaimoa. Hän on varmasti nähnyt. Se on ihan, siis se on, mun mielestä se on ehkä parhain Die Hard, mitä mä oon nähnyt. Niistä on ykkönenkin hyvä, mutta mä jotenkin kakkosesta tikkaan. Se on kaikkein paras, kun siinä on vielä, kun ne, ne merkkaa ne lippaat. Että toisessa lippaissa on paukkupatruunoita ja sitten niissä yksissä lippaissa on oikeat luoteet. Paukkupatruunat on sen sinisellä teipillä merkattu ja sitten kato, kun siinä on niin kuin kytät, joutuu kans, niin kuin siinä oli jotain korruptiojuttuukin, niin joutuu kato ampuu feikkaa, että ne ampuu toisiinsa, niin niillä ampuu kato paukkupatruna lippailla toisiinsa, että ne niin kuin, se näyttää, että ne ampuu oikeasti. Sitten niillä on jotain semmoisia, mä en muista, oliko jotain väripatruna panoksia, että ne laukaisee sen tuohon rintaan, että muka delaa. Ja se on Reni Harlinin ohjaama se kakkonen. Okei. Joo. Itse mä en ole nähnytkään sitä sitten varmaan. Joo. Mä yritän miettiä, mitähän muita jouluelokuvia on. Mulle ei tule mitään mieleen. Mun ainut, mitä tulee mieleen, on se Grinch. Kun multa on hirveästi tuossa joulukalenterijaksoa, ne toivoo just, että voisit kertoa jouluaiheesi. Mä tein just hiljattain, tein valtavan tietysti sellaisen top 40 joululeffalistan, kun jengi kysyy, että mistä leffoista tykkää. Niin, no, mulla tuli niin kuin eilen mä sanoin, tuohon videolla, niin kuin luukkujaksoon, niin mä sanoin siihen mun top 3, niin mä sanoin just Yksin kotona, sit mä sanoin Die Hardin, sit mä sanoin Isäni on turpomiehen.
Sitten mulla tuli just kaikki mutta mitä tapahtui joulupukille. Sitten tietenkin Grinchi. Sitten tota niin, katsotaan, mitäs mä näet? Katon tosta koneelta, jos mä näkisin niinku tota Top Christmas Movies. Sitten on A Christmas Carol, Saituri joulu. Sitten on toi Bill Murrayn, kun se esittää sitä Saituri joulu, mikä on 88 vuodelta. Mä en muista, mikä sen nimi oli se leffan. Sittenkin Jim Carrey, hän teki Saituri joulu, se animaatioleffa. Oliko se vuonna 2009? Saituri joulu on hyvä. Joo. Vähän paska taisi vuodesta. Die Hard 2 tuli kakkosena. Gremlins. Joo, Gremlins. Siitä tulee nyt kolmonen, onko se ensi vuonna? Elfi, nelonen, joo. Tää Will Ferrell. Elfi on hyvä, siis se on niin hyvä. Se on ihan törky hyvä. Onks mulla täällä, ootas mä katon, mulla on... Bad Santa, mulla on kans hauska. Se oli, ootas mulla on... Mihin mä laitoin? Eiku mulla oli... The Snowman, muistat sen tän piirretyn vanha. Joo, muistan. Mä oon tehnyt IGC-postauksen väärällä kuvalla. Mä oon tehnyt top 40 leffat, mutta mulla on top 30 taustakuva. Pikku moka käynyt. Mut siis tänne mulla on täällä The Family Man. Sit mikä oli ihan sikahyvä, mä en tiedä, ootko sä nähnyt ton Ben Affleckin Reindeer Games. Ihan törkyhyvä toimintapätkä. Tuo kasinoryöstöleffa. Ehkä. Joo. Katsotaan, Scrooge oli se alkuperäinen Christmas, niin sanottu semmoinen menestynyt oikein Christmas Carol 88 vuodelta, missä näytteli toi Bill Murray. Vitsi, täällä on vaan ikivanhoja leffoja tässä listassa. Christmas Evil. Kuulostaako tutulle? Ei kuulosta. Before Silent Night, Deadly Night, there was another horror movie about psychopath. Se on hyvä. Santa Claus, I'm doing killing spree. It's that... Näytti tutulle toi kuva ainakin. Siis oliko se joku uusi leffa, mikä nyt... Ei, kun toi oli aika vanha. Siis tää on vuodelta 1980. Aa, en oo sitä en oo kyllä nähnyt. Vitsi näitä ikivanhoja elokuvia, mitä tässä listassa on. Mitä sä olet mieltä, ootko nähnyt Rare Exportsen? Se, missä oli Jorma Tommila ja se oli silloin jenkkiläisiä näyttelijöitä. Siinä oli suomalaisia näyttelijöitä ja jenkkiläisiä. Se oli Jorma Tommilan poika näytteli siinä pääosissa. Mikä se nimi oli? Rare Exports. Joo. Joo. On mun mielestä nähnyt. Aika yliampuva mun mielestä. Eddie Murphyltähän tuli nyt ihan törky hauska joululeffa. Sitäkin ihan uuden. Mä oon itse kattonut sitä, mä oon itse asiassa keskensä. Miksei tää tuu mitään semmoista niinku... Mä jotenkin voisin kuvitella... No hei, oot sä nähnyt joulupukki ja noita rumpu? No joo, se on se. Joo. Mikkihiiren jouluaatto. Tässä on Guardians of the Galaxy Holiday Special 2012. Mä yritin katsoa sitä, mutta se jotenkin, mä en tiedä miksi se ei uponnut. Onko sehän elokuva vai onko se joku lyhyt elokuva? Se on sellainen lyhyt elokuva. Miksei niinku... No toi Elf on se, mikä mulle tulee nyt eniten mieleen. Ja toi Bad Santa, mutta se käy varsinaisesti nyt sellainen niinku... Niin kun mä mietin semmoista, niinku, missä on niinku hyvä joulutarina, sitä mä niinku haan semmonen niinku, teet sä... No mun mielestä oikeesti, missä on hyvä, mikä on oikeesti niin täydellisesti tehty oikein. Tämä on mun oma mielipide vaan. Mutta siinä oikein tuotuttiin, että se semmoinen
tämä, mikä tämä nyt on, Rovaniemi ja kaikki, tiedätkö, se oikein se korvatunturi, niin toi, tämä Johannes, mikä se oli, mikä se on se Björkman, mikä se on se suomalainen näyttelijä, Joulutarina 2007. Katsotaan se Joulutarina 2007. Mikä sen nimi oli sen näyttelijä? Tuolla on IMDb. Hannu-Pekka Björkman oli se näyttelijä Nikolassi. Se oli niin hyvin tehty joululeffa oikeasti suomalaiselle, niin kuin, että voin sanoa, että on iso suositus. Itse olen nähnyt sen varmaan 2-3 kertaa. Okay. Siinä tulee oikein, tietysti, sen, kun siinä on ne kaikki tietysti, pakkasta oikein, kun se tulee sieltä semmoisesta mökistäkin ulos, niin tulee oikein se pakkas huuru suusta, että se on silleen, että venyttelee itseänsä joulupukin asun päällä tyyli. Ja mä joskus 2 vuotta sitten, kun oltiin tähän Brasiliassa, niin tarvittiin jotain jouluelokuvaa, mä en muista mikä se oli. Ja se me tilattiin pizza ja illalla, ja se me katsoin sitä jouluelokuvaa, ja sitten Melluva laittoi jossain vaiheessa, en tiedä, oliko vähän paukuissa tai jotain, mutta Melluva oli jossain vaiheessa, että ai vittu, pääseeköhän toi pizzakuljettaja tänne mäkeen ylös, kun on lunta maassa. Semmoisen hetken aikaa silleen, että eikohan niin, me ollaan Brasiliassa, se oli niin imeytynyt se joulufiilikseen, että se jotenkin ajatteli, että nyt on lunta maassa ja katsoi sitä jouluelokuvaa. Ai juma. Mä en muista yhtään, mikä se oli, se leffa. Vitsi, mulla on jotenkin, niin mä katson tätä listaa, täällä ei oikein yhtään sellaista niinku... Mut mun mielestä 2 sellaista... Nyt on hyvä. Ja. The Night Before, elikkä tää... Missä on tää... Se on hyvä se huumeleffa. Just se, kun ne 3 kaveri. Se on hyvä. Tää on hyvä. Olisikohan tää itse asiassa ollut se kyseinen elokuva, mikä myös katsottiinkin silloin? Joo, se oli ihan törkeä hyvä. Niin kun sitä ei tehnyt mieli niin kun laittaa pausseja missään kohti, että niin kun käydä mitään evästä tyyliä ottakaa. Siinä tapahtui koko aika mun mielestä. Joo. Sitten oli se samoilta tekijöiltä, ne teki sitten sen jonkun työpaikka, kun ne on kaikki tunnetut näyttelijät, kun ne viettää työpaikan niin kun siellä tiloissa sitä joulua. Joo, sit siinä on se kokaini lähti leviämään sinne. Joo, just se. Mikä tää oli? Mikä se leffa oli? Tää oli hauskaa. Siinä on kans... Muista sen nimeä. Vitsi, kun mä en muista, mutta mä muistan sen... Vitsi, se oli hyvä. Mikä se siinä oli? Siinä on tuo sama näyttelijä, mikä oli tässä... Siinä näyttelee ainakin pääosissa se näyttelijä, joka näyttelee siinä Ozark-sarjassa. Mikäs se näytteli? Toi vaan. Jason Bateman näytteli siinä ainakin pääosissa muistaakseni. Mikä sen nimi oli? Joseph Gordon-Levitt oli siinä. Katsotaan, jos tässä tulisi nopeasti. Ai oliko sekin siinä? Joo, mun mielestä niin oli. Ei se toi ollut. Mikä se on? Oli 2014, se oli vai milloin se oli tehty? Kyllä se 16 on ollut. Mm. Onko se mukaan oikeasti? Ei se toi, ei se täällä. Toi. Mulla on tämän näyttelijän. Ei. Ei toikaan. Muutos. Vähän löydään sen täältä just. Firman pikkujoulut oli sen leffan suomalainen nimi. Office Christmas Party. Mä en löydä sitä tästä listasta. Ei siinä ole tota niin... Eikö? Sitä... Onhan! Ei. Se esittää jotain ainakaan... tonttua siinä. Ei kun niin, sillä taisi olla joku ihan sivurooli vaan siinä. Eikö se ollut? Joku ihan pikkurooli. Tai sitten mä sekoitan noin 2 leffaa keskenään. Silloin on mun mielestä sillä samalla näyttelijällä on joku toinen leffa, missä se on justiin. Mä muistan itsekin, kun se on... Eikö se ole jotkut isot firman juhlat justiin? Juu. Siinä. Vai onko se sitten toi The Night Before, että se leffa alkaa silleen?
Se ei. Saa jonkun ylennyksen vai minkä se saa siinä alussa? Eikö se ole just... On se, kun eikö se saa siinä... Se on jotkut firman isot juhlat siinä alussa siinä leffassa, muistaakseni. Joo, just näin. Mun mielestä se on mun mielestä sama leffa. Voi olla. Toi firman pikkujoulut on sitten taas eri elokuva. Se ei ollut mun mielestä niin hyvä. No mitä on joulumusiikkia, mitä sä tykkään? Mä tykkään niinku raskaasti joulusta, tiedät sä kaikki nää suomalaiset joulukappaleet on aina tosi surullisia, mutta tykkäätkö suomalaisesta vai onko sä enemmän niinku... Kyllä mä tykkään, mä jenkkiläisen. Kyllä mä sanon, että kaikki niinku itselleen, kaikki tämmöset niinku Nat King Cole, Frank Sinatra, Elvis, ja Michael Bublé. Michael Bublé on yleensä se, mitä mä tykkään kuunnella ihan sikana, koska se on ihan täydellinen. Se on niin kuin oikeasti se on niin kuin uuden sukupolven versio Frank Sinatrasta, ihan kirjaimellisesti. Onko tämä joulumusiikki, että oletko kuullut sitä Suomessa koko ajan tämän joulukunnan? Mä en kuullut yhtään. No, en mä hirveästi kyllä kaupassa ole käynyt, mutta yhdessä ruokakaupassa kävin, niin siellä oli vähän jotain. Kyllä mä vähän jotain on, mutta en mä silleen, ja en mä itsekään, ei mulla ollut silleen, että mulla on tehnyt mieli kuunnella. Mä oon johonkin näihin joulukalenterin jaksoihin, mä oon saattanut laulaa jotain joulubiisejä tai jotain, mutta en mä niinku, ja sit mä tein, jengi on tykästynyt, kun mä oon täällä mikillä pelleillyt, mä oon tehnyt ASMR, sellaisia pelleilyvideoita, niin mä tein sellaisen, missä mä lauloin jotain joululauluja, että rouskutteli pipareita ja suussa, joo. Mikä on lempipipari? Mä tykkään ihan niistä annaspipareista, tiedätkö? No, ne on ihan hyviä, mutta kun mä en muista, mikä se on se yksi piparkakku. No, mä en muista, onko se suomalainen valmistaja. No, se on ihan törkeen paksui. Just kun on se perus se, tuonne ympyräreunukset. Mutta se on sellainen tosi paksu. Mun äiti oli aina tapana tehdä semmosia, sä sanoi niitä vanhan ajan pipareiksi, ne oli semmosia niin kuin pehmeitä, että se purasi, että se on vähän niin kuin, että se ei murene, vaan se niin kuin... No noi on vähän sellaisia samantyylisiä justiin. Joo, mä tykkään, mutta sit mä tykkään, niin kuin, mä oon nyt tykästynyt niihin, mulla on melkein joka joulu ollut niitä, sit mä sain tosta hajepuolet, niin mä sain siltä valtavan määrän kaikki nyt piparkakkuja ja tollasia, niin oli ne semmoset, ne on sellaisia sydänpipareita, ja ne on jotain näin ohkaisia. Niinku. No se on ihan törky ohka siis. Sitten on yksi ihan sika hyvä kahvinkaan. Siis oikein niinku sula. Just toi. Mun mielestä pipari pitää just dippaa sinne kahviin, tiedätkö? Silloin se on niinku vaa. Kyllä. Et pipari ja kahvi, se kombo. Mut sit mä tykästyin. Mä sain maistaa ensimmäistä kertaa niin Fazerinan suklaakuorutteinen dominokeksi. Ai vitsi, se oli hyvä. Tiedätkö paljon siinä yhdessä paketissa on kaloreita? No. Siinä on yhdessä paketissa on melkein 1000 kaloria. Kela miten helposti se menee silleen, että sä vaan katsot tätä ohjelmassa. Oho, tonni meli. Mäkin vedin silloin yhtenä päivänä melkein 2 pakettia niitä ihan helposti silleen ihan heittämään. Siis mä en tajua oikeasti että mulla on nykyään jotenkin niinku, ei mulla se sokeri tartu, tiedätkö mihinkään. Mut mulla on tosi niinku, niinku, että se tulee kaikki niinku ulos, mutta mulla on niinku just se, että mulla ei niinku ruoka meinaa uppoa, mutta musta tuntuu, että niinku nyt on joku semmoinen, niinku, mä en tiedä mikä hemmetin vaihe, mutta niinku, voisi niinku syödä ihan mielinmäärin, että se kaikkein makeeta. Ja siis niinku, oikeasti Mimikin on ollut silleen, niinku kirjaimisesti joutunut tuoda niinku ruokaa mun naaman eteen silleen, että tuomo, että sä niinku oikeasti laihdut silmissä, niinku, että oikeasti, että niinku, et voisit se syödä. Et kun mulla on alkanut niinku kaventua ihan sikana naama ja kaikki. Ja, niinku. Mut nyt mä oon saanut painamaan. Ootko sä tehnyt kardio tai ootko sä treenannut jotakin eri tavalla sitten? No se on katsottu ADHD-lääkepeä, mutta sitä ruokahalua aivan helvetisti. No sä varmaan jollain tapaa polttaa myös sitä kaloria sitten. Polttaa. Ja nythän nyt mä otin Anavaarin käyttöön, niin nousi paino heti 6 kiloa. Mä iskin 2 milliä testoa tossa noin ja otin Anavaarin siihen rinnalle joku 3 päivän jälkeen, niin 3-4 päivää roskittanut Anavaarin, niin nyt kävi puntarilla, niin oli tullut melkein, mulla aamupainosta 11,8, se oli sitä ennen, tuossa kun 4-5 päivää, sitten se oli 106 aamupaino. Aloin reenaamaan ja se nyt syönyt, niin kuin, saanut vähän paremmin alas kaikkea ja
tälleen näin. Ja sit otin noin, niin mä sanoin vaan ihan suoraan tää kotonakin, että nyt lähtee kyllä niinku vähän ravinteet kierroksia, että nyt alkaa oikeesti niinku vituttaa tää oma peilikuva, kun alkaa näyttää niin mikkihiirellä. Kun alkaa oikeesti osti uudet talvirotsinkin, niin se talvirotsikin on mulle ihan liian iso. Sen takia, kun on hartioista kaikkea lähtenyt niinku. Joo, mulla itellä menee Nandroloneen, Testoon ja Dianabolei ja ihan milli kaksi parabola, niin, mutta Nandroloneen paljon Dianabolei treenipäivinä, niin tota, hirveen estepöhö on, että mulla kun aloitin tätä dietin tavallaan, niin ideana, että luodaan puhasta lihasmassa, niin aika lailla paino pysynyt samassa, mutta alkaa niin ne, huomaa, että semmoista nestepainoa tulee ja sitten keskivartalo alkaa tiivisty kyllä. Että mikään semmoinen kuiva ja kireä, se, että se tarkoitus, me yritetään kasvattaa mua sinne kisoihin. Ja sitten otin IGF, mutta mä laitan sitä niin kuin ihan niin kuin lasten annoksen, käytän sitä, että mutta, katsotaan miten menee. Ja. Mutta kaikissa niin, rauhassa vielä. Ja, että, tuota, ja. Mulla on ollut vähän ärsyttävä, mulla on ollut täällä yksi semmoinen labra tai merkki, mitä mä oon käyttänyt, niin välillä kun sitä injektoi, mun tulee ihan vitun pahan mahakipu. Siis ihan törkeä. Siis sellainen, että se aina kelaa, että okei, nyt mä lopetan bodaamisen, että mä en jaksa tätä. Että se menee niin kuin kippuraa pitää olla vaan, enkä oikein pysty puhumaan mitään. Et se on joku, kukaan ei oikein osannut keksiä, mikä se on, eikä kukaan kertonut, että niillä olisi ikinä ollut samanlaista, mutta se on joku tällainen allerginen reaktio johonkin siihen öljyyn, mihin sä miksataan TMS. Mutta sekään niin, ei tule joka kerta, että se tulee vaan silloin tällöin. Niin pitää vaihtaa tuota merkkiä nyt, että no mulla on kans, mulla on niinku, että jos on, mä oon huomannut, että ne injektoitavat, jotka on tehty siihen MCT-öljyyn, niin ne on paljon parempia mulla, mut sit jos ne on tehty siihen just tommoseen sesamöljyyn, niin mulla on niistä yleensä saattaa tulla, että mä joudun, ja jos mä esimerkiksi nostatan niinku teston määrää, mikä on sesamia, niin mulla saattaa tulla hetkellisesti sellaisia allergiaoireita, eli mä joudun vetämään niinku pari päivää esimerkiksi allergialääkettä, kunnes se keho alkaa niin kuin tottua siihen. Mua alkaa niin kuin kutittaa joka paikka, mua ei sen raapii. Niin kuin. No ei kuulosta hyvältä. No. Onko sulla jotain sellaisia, jotkut koteloituu pidemmäksi aikaa? Mitä meinaat koteloitumisella? Niin, että sä injektoit se johonkin, sä tunnet se, että se ei lähde niin kuin rullaamaan. Että se vähän niin, mä ajattelin, että meinaat, että se, ei, mulle ei ole tuota koteloitumista. Ja sit kun mä oon nykyään, mä vielä kaiken lisäksi, niin mä oon oikeesti vaihtanut neulat tosi kapea se neula, koska oikeesti mua niinku, mä oon, kun on vuosia niinku tikannut, tietsä, joka eri paikkaan, niin musta tuntuu, että niinku ei me enää mistään niinku läpi joutuu niinku oikeesti keksiä sellaisia mestoja, niin mä oon oikeesti niinku välillä lyön ihan kirjaimellisesti inska, tietsä, neulalla. Mm. Mä laitan tietysti tuolta sivusta, niin vedän tuolta rintalihaksesta sisään tuolta, niin saan sen niinku hyvin tulee sieltä läpi, ja ei tuu paikatkaan niin kipeäksi sellaiselle niin ohkaiselle niin kuin neulalla. Ja nyt mä löin pitkään 0,7, niin oli pakko vaihtaa 0,6. Mulla on kanssa 0,6 nykyään. Joo, no, mun mielestä se on paljon parempi, kun se on vähän ohkaisempi, kun se 0,7 on mun mielestä se on aika niin kuin, se on silleen aika paksu. Ja sitten kun se on ikävää, kun jos vähänkään käy se vahinko, että sä jätät niin kuin, joku sellainen kohta, esimerkiksi joku olkapää, että sä lyöt johonkin tohon kohti, missä on luuta, niin se, että sä lyöt vähänkään syvemmälle. Et mulla on aina välillä sellainen pieni kuumotus, vittu, jos se osuu suoraan sinne, jää sinne luuhun, saatana. Niin sit kun huomaa välillä, että oikein uppoo se neula sinne syvälle, sinne, että vittu, saatana. Mulla kävi viime kisadietillä toi, kun oli mennyt niin kuivaksi kireeksi. Sit samassa kohtaa, niin siitä oli tietysti nestettä ja rasvaa mennyt koko ajan vähemmän. Ja sit se oli kerran niin syvällä, että se niinku oikeassa kiinnityskohtaa. Niin ei mulla liikkunut olkapää mihinkään suuntaan 4 päivää sen jälkeen. Joo. Ei, no, mä löin aina kaikki pohjaa. Ja sit sen jälkeen mä olin silleen, että tumäkki on niinku, että ei niinku oikein ole miettinyt. Niinku, et, kun mulle sanottiin siihen, joskus ennen sanottiin, ohjaa vaan, niin se menee paremmin perille. Niin nykyäänhän mä jätän sellaisen pienen niinku välin, että mä en niinku ihan, mut hauikseen on välillä huomaa, että se on mennyt sinne ihan silleen, se on siellä. Mä laitan nykyään, koitan koko ajan vähän niin kuin etsiä uusia paikkoja, takaolkapäihin ja latseihin, mulla menee suurin osa.
Niin kuin, joo. Että käsiä mä en oikein uskalla laittaa, kun mulla tulee niin mahakipua niistä enemmän, niin välttelen niitä. Melkein takaakapää latsiin. Ja pakaraa mä nyt välillä kans laittanut taas pitkästä aikaa, mutta... Ei mene issiä sumiin enää. Menee. Niin, siksi mäkään en lyö sinne enää. Se on niin perseestä. Niin on. Siis se on niin helppo paikka, mutta niin. Se on niin paskaa, kun ei voi lyödä sinne, kun just tapahtuu toi aina. Ja mä vedän maasta maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin tällä hetkellä. Niin se alas joka muutenkin semmoisessa saatana hoosian tilassa, että ei sitä jaksa niinku lisää ärsyttää millään niinku tulehdusinjektiolla. Joo, ei, ei. Mäkin just juttelin yhden friendin kanssa tossa, niin mä just sanoin, sitä, että varmaan siinä kohti justiin, että jos lähtisi taas, niin kuin on miettinyt niitä, niin kuin ollaan puhuttukin, niin kyllä mä oon miettinyt niin kuin kilpailemista, mutta sitten kun on välillä, on oikeasti tulee vähän sekin, että haluanko mä loppujen lopuksi kilpailla. Mutta sitten mulle kaikki aina sanoo sitä, niin kuin, että on sun genetiikkaa ja kaikkea, mä tiedän sen, mutta sitten niin kuin, kun oma minä vaatii, että se sanoo, niin kuin, kun mä en jotenkin tiedä, että mulla ei ole enää semmoista, että mulla on semmoista välttämättä semmoista hirveät niin kuin kipinää siitä kilpailemisesta. Että musta tuntuu, että mä tekisin sitten sen enemmän, tiedätkö, niin kuin sen kaiken tiedätkö, yleisön ja sen fanien ja muiden eteen. Että mulla on alkanut tulla vähän se, että mulla ei, niin kuin, en mä tiedä, haluaisi mä edes lähteä. Että se pitää tulla omasta halusta. Sä et voi tehdä sitä muiden puolesta tai niin. muiden takia. Että se... Niin kuin mä tykkään, mä haluan tehdä sitä, mä nautin siitä kisadietistä ja mä haluan esiintyä ja mä haluan viedä itteni vielä ultimaattisemmalle kondikselle ja tuoda sen esiin ja saada ne kuvat ja käyttää niitä hyödyksi toki somessa ja työskentelyssä. Se on tietynlainen niin kuin titteli myöskin ja näin, mutta se mikä mulla tällä hetkellä on, niin kun tiedät, että okei, nyt mennään tuonne Arnoldiin, isoin mahdollinen kilpailu, mihin mä voin mennä. Ja. Ja nythän mä näytän ihan paskalle, ja se pointti onkin, että mä näytän ihan paskalle. Me vaan niin tykitetään mun kroppaa, treenataan ihan vitun kovaa, ihan tulehtunut koko ajan, ja vitusti nestettä kertymä, IGF, Nandrolone, Dianabolit, niin ei todellakaan näytä semmoiset kirjat, vaan näyttää semmoiset Michelin ukolta, that's the point. Niin se niin. Pelottaa se tavallaan se, että kyllä tää tästä muuttuu, tiedät sä, kun ei ole semmoista, nyt niin. Lähdetään hyvälle, let's go. Vaan se on silleen, että ei, kyllä tää tästä nyt menee. Sitten on kokoisin, että mitä jos se muutukaan? Tiedätkö, se on semmoinen, niin kuin, että oh fuck, ei, tämä ei mennytkään, mitä tämä piti mennä. Mutta tekee ne tehtävät, on luotto suunnitelmiin, ihmisiin, jotka on tässä avustamassa, niin ei se ole kuin vaan toteuttaa ja luottaa ja tehdä. Ja, niin. Ja joka kerta se on ollut paremmin näköinen. Kun itsekin on vähän silleen hukasti tietyllä tavalla oman kutsumuksen kanssa, koska mäkin käyn tällä hetkellä, siis mä oon opiskellut hypnoosivalmennusjuttui tällä hetkellä. Hei, oota. Ja... Nyt Melissa puhui just jostain hypnoosivalmentajatyypistä, joka oli tosi kuulunut. Ei. Okay. Mä voin sulle laittaa viestiä sitten erikseen. Että siihen on ihan... en tässä halua. Tässä ei. ei. Jos saat, niin otan vaan pois. Ei me sanottu mitään nimiä tai mitään. Niin. Mutta, joo. Se on mennyt vähän ihan eri. Siihen on niinku juteltiin just siitä jo Melissan kanssa ja mä oon nyt jutellut tosi monen kanssa. Mut ei, siis mua on vaan alkanut nyt niinku ihan tosi paljon kiahtanut aina ihmismieli ja ihmismielen tutkiminen ja se kaikki, että miten sai muille niin kuin hyvä fiiliksen ja sitten alkanut kiinnostaa kaikki tietysti traumat ja kaikki niin kuin, tosi moni niin kuin, juttu juontuu jostain traumoista, niin kuin lapsuuden traumoista aika pitkälti. Et esimerkiksi, niin kuin, mä otin tänään esille, mä tein YouTube-videon, kun mua on nyt oikeasti haukkunut yksi someseuraaja ja se on käynyt mun ihan törkeen monia videoita läpi, sama tyyppi käynyt kirjoittaa mulle eri videoihin kaikkea paskaa musta. Niin mä laitoin sille asiallisen viestin, mä täkäsin sen mun viestiin ja laitoin asiallisen viestin sille, niin kuin otsikoin sen viestin sille. Niin kuin, ja mä sanoin vaan, että hyvin pahoin, että sulla on oikeasti noin huono olo. Että tosi kiva, jos sä saat tyydytyksen siitä, että sä haukut ja tälleen näin. Ja puhuin just ylipäänsä ylilaudastakin, että kumpa noin heittarit joskus tajuisi sen,
että tuolla kaikella negatiivisella, niin nehän nostattaa meidän katsojalukemia, kun ne katsoo meidän videoita. Ne ei tajua sitä. Ne luulee saavansa siitä jotain iloa ja kivaa keskusteluaihetta, mutta nehän haippaa samalla sitä somettajaa koko aika niin kuin ylöspäin, kun katsojaluvut vaan nousee ja nousee. Ja mitä enemmän ne puhuu paskan, niin sitä enemmän jengiä kiinnostaa katsoa niitä videoita, että sieltä puhutaan tällaisesta aiheesta, niin pakko käydä tsiikaamassa, sitten saa klikkauksia enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja ylilautahan meni ilmeisesti, jokuhan teki kansalaisaloitteen ylilaudasta, että joku halusi, että se ylilauta kaadetaan, niin mä en tiedä, saiko se niin kovan kansalaisaloitteessa niin kovan nousun tai jotain. Et mä en tiedä, onko se sit syy siihen, niin että nykyään ylilaudalla pitää olla jäsenyys. Että sä et näe muuta. Katohan, sieltä tuli itse mestari mukaan. Moro. Hyvääpä. Täällä on joulupukki ja joulumuori täällä linjalla. No niin. Mitäs meille lempi tontulle kuuluu? Tässä just tuli reeniltä, pitää lähteä ruoanlaittoon, mutta lupasin tuossa, että pyörähän täällä joo. Tervehtymässä. Hei. Pekka, kerrohan meille, mitä joulu sulle merkitsee? Korkki auki ja viinaa. No ei vaista. No, sano rehellinen, aiotko juoda alkoholipitoisia juomia tänä jouluna? En mä usko. Ei mua oikein. Ei mua oikein. Tuosta oli muuten hyvä juttu mun mielestä. Nyt on Suomessa se boom, missä korkki kiinni. Kaikki ottaa tämmöisen kuvan someen. Mun mielestä se on ihan hyvä. Kato, sieltä tulee lisää. Kato, nythän näitä tonttuja täältä ilmestyykin. Ketähän täältä tulee? No niin, hyvää päivää. Pekka kävi selvästi tuota niin, tätä varten ostamassa uuden lakin. Ei, kun tää on koirien. Jumala, itse isänällä on... Eikö, mä oon joulumuori, etkö sä huomaa? Mulla on meillä on joulupukki ja joulumuori linjoilla. Me just tätä vähän, meillä on nopea, ihmisiä tulee moikkaamaan ja kertomaan vähän niin kuin omia joulujuttuja ja mitä joulu merkitsee näin. No hei, morjesta Maarit. Hei, Maaritille voi laittaa tuosta siksi äkkää tuosta tämmöisen. No niin. Mutta Tuomas, me puhuttiin tuosta korkit kiinni joulusta, niin onko teidän taloudessa... Aukeako viinipullo vai ei? Pysyykö korkki kiinni vai pitääkö joulupöytä myöskin alkoholipitoisia juomia sisällään? Kyllä se pitää, mutta meillä on se, että vähän ehkä meillä se on ollut aina semmoinen räpylässä pysyvä elementti, niin se ei ole meille niin kuin ongelma. Kyllä. Käytännössä, että se on se lasi, kaksi viiniä ja tätsit, että no, se on. Mutta tietenkin me ymmärrän tuon koko konsepti ja pointin helvetin hyvin, koska se on monille iso ongelma. Kyllä, ja se joillakin se voi lähteä lapasesta ja sitten se vaikuttaa lasten muistoihin joulusta. Mulla on ainakin tosi hyvä niin kun, joulumuistot lapsuudesta, niin kun joulupukit ja meillä perhe tosi jouluihmisiä ollut muutenkin. Niin teillä on lapsia Tuomas kanssa, tai lapsi, niin onko joulupukki tulossa? On. Kyllä on. Toivottavasti Max ei katso tätä ennakkoa. Niin. Tietysti, se on tulossa huomenna. No niin, joulupukki on tuossa noin. Niin totta. Joulupukkihan sen tietää itse, että sehän tulee 11.00 tänne. Kyllä, kyllä. Mutta te olette Tuomas, sun vanhemmilla nyt jouluna, eikö? Joo, joo. Nyt ollaan täällä Kittilässä. No niin. Teillä on oikein kunnon valkea joulu, mitä mä kattelin kuvia. Että... Tämä on, ja se on ollut aina itselle se, että vaikka tuo Helsingissä 7 vuotta asun, sieltähän nyt lähti just ennen kuin tultiin kaikki lumeet pois, niin minä heti mietin, että jumalauta onneksi pääsee talveen, vaikka meikö on ollut ulkomailla niin kuin joulu ja näin, mutta ei se ole sama, ei se ole sama ikään. Se on vähän vaikka on totta, niin kuin, ei, se on se. Ei, se ei täällä helteessä tunnu samalla, ja sit varsinkin kun ei ole perhettä mukana, että toki Melissa on tässä mun kanssa, mutta että mulla on kanssa dietti päällä, näin ei ole jouluruokia, ei ole lunta, ei ole perhettä tässä, niin niin vähän. Mutta tämä on hienoa, että mä koen vähän joulua teidänkin energiasta nyt. Näin joulukuusen siellä ja joulupukin näissä yleissä. Ja... Jep. Mutta joo, se on, meillä oikeastaan se joulu on aina semmoinen, että se on... Ennenhän se oli se lahja aina se tärkein. Koko joulu oli perseestä, jos et saanut uutta pelikonetta tai jotakin. Mutta nyt se on vaan se, että se on joulutreeni ja syömistä ja saunomista ja hengailua. Se on siinä.
Meneekö Pekka treenille jouluaattona? Ei sitä joulua semmosia, että käy vaan varmaan tamarit käy hiihtämässä varmaan herran kanssa. Tämän. Et siinä on reeniä tarpeeksi. Mutta se on hyvä käydä reenaamassa, jaksaa syö enemmän. Mulla on aina ollut se tapa, että aina jouluna treenaamaan, sitten mä paaston iltaan asti ja sitten jaksaa syödä sitä jouluruokaa. Tuomas, niin sen verran voin tuohon sanoa, että kun nyt on vähän sille eri panostus tietyllä tapaa, tai se on vielä vähän niin kuin pikkusen kovempi kuin mitä se on ikinä ennen ollut. En mä viitti vetää tuon syömistä kanssa. Meillä on täällä vähän elämän. On meillä. Niin, pakko pitää tyssinä ruokavaliossa kuitenkin, että et se pikkusen rennommin kuitenkin, että kyllä mä sen yhden jouluruuan sillä syön. Joo. Ja mennään tälle, mutta Pekallahan meni hyvin ekat pro-kisat, pääsit finaaliin, se on mun mielestä aika hyvä tavoite ja mahtava homma ja siitä vaan joka kerta paremmin ja paremmin. No joo, kyllä ja nythän noi tuli muuten kisakalenterit auki, että tai julki, niin pitää nyt katsoa sieltä sitten joku sopiva kisa tuonne ensi syksylle tai kisoja, kolmet mulla on tavoitteena ehkä käydä, niin se on vaikka niin useasti, niin pystyy varmaan pari viikon välein pukkaamaan niitä. Juu, kyllä, semmosia. Hei, nyt kun mä saatiin Anna tähän vielä, mä haluan Annalle, mä en ole ikinä Annalle päässyt, mutta Annalla oli aika hyvä pro-ura kanssa, onko kilpailukaudet ja kilpailu-urat täysin jo buukattu niitä pois, vai onko siellä mahdollisesti tulossa jotain master-kilpailuja tai muita vastaavia? En mä mihinkään master-seihin, jos mä kisaan, niin se on avoimessa, et en mihinkään master-seihin, mutta siis kisasinhan mä nyt viime syksynä, siis vuosi sitten syksynä 7 vuoden tauon jälkeen. Ja ennen sitä mä sanoin, että mä en koskaan enää kisaisi. Mutta nyt niin kuin tässä viime aikoina ei ole tullut treenattua läheskään yhtä paljon kuin ennen. Ei sitä koskaan tiedä. Mä oon oppinut, että mä enää koskaan sano, että ei koskaan. Katsotaan. No niin, mahtavaa. Mahtavaa. Mitäs Tuomas ja Anna, mulla on pakko kysyä tässä välissä yksi jouluaiheinen juttu teille. Eikö teillä kumminkin joulu myös kruunaa se, kun te näette, kun skillit avaa lahjoja? Niin et se... Se on muuttunut tietenkin se, sitäkin kautta tavallaan. Itse pitää sanoa, että ei halua lahjoja eikä oikeasti halua, niin ehkä sitä kautta voi elää sitä, kun sen raastaa niitä auki tuossa. Niin. Mä näin tänään itse, kun mä kävin moikkaamassa tyttöä, niin vein lahjoja, niin kyllä se oli niinku se fiilis, kun näki, kun se hyppi tasajalkaa ja oli ihan innoissaan, niin kyllä se oli niinku, siitä tuli niin hyvä fiilis. On se joo. Kyllä se on ihan totta. Oot oikeassa. Tosi useasti sanotaan, että lapset antaa joululle uuden merkityksen, kun taas saa sieltä erilaista energiaa. Että on se näin, että se oli hankala silloin, kun oli lapsi, niin eihän sitä niin osannut. Vain katsoi niitä muiden lapsia, että ei jumalauta mitä tuolla. Sitten kun oma lapsi tuli, niin sehän muuttuu tietenkin. Se on oma. Niin, kyllä. Tekee. Näin se menee. Kyllä. Mitä Pekka syö siellä? Maksalaatikko. Jaa. Kylmää kannan ja reisiä. No niin. Perinteinen. Kyllä. Miten vietetäänkö Brasiliassa jonkunlaista juhlaa? No kun on moni kysynyt, että miltä brasilialainen joulu eroaa, kun en mä tiedä, kun en mä ole niin brasilialaisten kanssa tätä joulua vietä. Onhan tuossa, kun mä asun tässä, tai on tässä keskustassa, eli niin on tuolla porokoristeet, joulukuuset, jouluvaloja näkyy paljon, mutta niin kuin, en mä edes tajunnut niin kuin tänään, että on niin kuin 23. päivä, kun ei täällä ole lunta, ei se... Se ei vaan niin kuin, mä en kuule joulun musiikkeja samalla tavalla ja se vaan puuttuu tosi vahvasti. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin tässä lähetyksessä, että mulle on joulu ollut aina niin kuin vuoden ainut semmoinen juhla, mitä mä vietän. Että se on ollut perhejuhla ja näin ja nyt ei sitä oikein ole. Että joo, toki mä soitan mun vanhemmille huomenna ja tälleen, mutta se vaan jotenkin niin kuin puuttuu. Se ei vaan niin kuin ole millään tapaa sama asia. Että kyllä me ollaan joululahjoja ostettu. Mä sain itse asiassa eilen mun ensimmäisen joululahjan, kun me löydettiin ihan sattumoisin kissan pentu meidän salilta. Ja mä menin sitten illalla tosi pimeällä, joudun mennä naapureilta kyselemään, että puuttuuko sieltä kissaa. Ei keltään puuttunut, mutta sitten mä kysyin Melissältä, että onko meillä taskulamppu. Sitten meillä oli silleen,
no hyvää joulua, ja sanotaan, mulla on joululahjapaketti sinä. Ja siinä on sitten taskulampu ja nyrkkirauta, joka on aika mielenkiintoinen kombo. Niin kuin, mä näen myös pimeässä vetää jotain turpaa sitten, että on niin kuin samassa paketissa. Todella kätevä. Se on miettinyt kaiken selvästi. Mutta, joo, ei täällä, en mä niin kuin ole nähnyt mitään edes joulu niin kuin kinkkuja tai mitään missään tarjolla, että en tiedä. On tällä ostoskeskuksessa on kyllä joulupukit aina sitten toki, että okay. Niitä ne lapset käy morottamassa. Mutta aika lailla siinä se on. Että... Niin, joo. Jotain kuitenkin. Joo. No niin, kyllä. Ja Pekka se vaan mussuttaa kanariisiin. Onko Pekka näkemässä vanhempia nyt vai oletteko te vaan kahden kesken? No me käytiin tuossa jo Maaritin vanhemmille ja nyt sitten huomenna lähdetään minun vanhemmilla käymään. Ja tämmöistä käpittää se käyvän nyt. Käyvät aina moristumassa. Hei, nopeat kysymykset teille molemmille, kun te tulitte vielä. Me yritettiin Tuomon kanssa miettiä jouluelokuvia. Onko teillä jotain lempijouluelokuvia? No, monihan ei tiedä, että Rambo 1 tapahtuu jouluna. Jos katsotte poliisiasemaskeneä, niin siellä on pikkuinen joulukuusi siellä takana. Okei. Okay. No, no, Die Hard, se on yksi parhaimpia. Yksi kumpi, koto... ykkönen vai kakkonen? Siis se... Kerrostalo 1. Joo. Mä just puhuin aikaisemmin, että mä edin kakkosesta, että kakkonen. Mm. Ja kakkonen vielä Reni Harlinin ohjelmassa aika. Suomi-viimeraa. Sitten Lumiukko-tarina on jäänyt. Se on niin jotenkin surullinen, että silti pitää katsoa. Ja sitten actionin lisäksi tietenkin niin kuin naiskatsojille, niin Holiday ja Love Actually. Mitäs Bad Moms? Se on itse asiassa ihan. Mä oon katsonut yleensä aina, jos on kerennyt, niin Band of Brothers. Se on yleensä ollut semmoinen joulu. En mä tiedä miksi, mutta se on tullut jouluna aika tottu. Joo, se on kyllä hyvä. Itse asiassa me just on niin kesken vielä se. Katoin uudestaan Pacificia sen. Se on kyllä mahtava sari. Mm. Koira ottaa kohta yhteen tuossa. Joo, mun mielestä on toi lemppari, toi Asa Akira, Big Christmas Movie, mutta Sitä ne on katto. Kukaan ei tajunnut. Tuomo tajus. Tuomo hirnuu siellä. Saatanan pervo. Pornonäyttelijä. Se pyörii siellä non-stop. Joo, niin. Mä aloin miettiä hetken, kun tajusin, että tajusin heti. Niin, ja Pekka on vähän liian kilttiä. Pekka on pahin, kun se on Tuomas oli sillä lailla, että ei, kun mulla oli muija tässä vieressä. En kyllä tiedä. Täysin tuntematon elokuva. Ai. Hei, minä kiitän Tuomoa ja Timoa tästä. Tai en mieti, onko se Tuomo. On se Tuomo siellä. Ei tästä tunnistanut eka, että onko se Tuomo. Ei se varmaan joulupukki. Kyllä. Hei, hyvää joulua teille kaikille. Hyvää joulua. Hyvää uutta vuotta. Timo, koetetaan saada joku aika myökkiin joku podcasti piettyä. Ilman muuta. Pikkusen on ollut kiirettä tässä nyt vähän, niin kuin voi sanoa, meidän koko perheen puolelta semmoinen, että on ollut aika tiukka vuosi. No niin, otetaan ensi vuoden puolella sitten joku hyvä setti tuohon, niin käydään vähän asioita läpi. Pidä sellainen kehonrakennusaiheinen podcast sitten kahdestaan. Joo, tehdään näin. All right. Hei. Peace out. Hyvä, illan jatkoa. Moi. No niin. No niin, nyt päästiin tuosta kyrvästä eroon. No niin. On se kyllä mulukka. Ja hei, kerkko Tuomas. Mä koitan kanssa hyvät joulut, mä jätän Tuomaksen juttelemaan. Joo, Tuomas joutuu kertomaan meille vähän se tuosta Hawaii-matkasta, siitä meidän piti puhuakin, se vähän viivästyi. Joo, se oli nyt 4. kerta, ja itse asiassa oltiin viimeksi Annan kanssa silleen, että Anna otti maksia just silloin, ja siellä meidän tutut asuu siis siellä Kauain saarella, ja oltiin siellä 2 viikkoa, ja siellä mä joututtiin, ja sehän on siis kyllä, se on ehkä minun, tai se on minun lempikohan, se on ehdottomasti kaikista. Mä sanon tähän väliin siis, että kun mä katsoin, niin siis se näytti niin taianomaiselta paikalta. Ja mäkin niin kuin, olen täällä palmujen keskellä, täällä on siniset taivaat koko ajan näin, mutta se oli niin kuin, että
se näytti jopa vähän feikille, jopa kun se oli niin semmoista, tiedätkö, se, niinku, se oli niin niinku, niinku tää, niinku, se on niinku, ihan kuin se olisi rakennettu tommoseksi niinku, uskomatonta. Sitten kun se, niinku, se lokaatio vielä, kuinka se on niinku, ihan out of nowhere, tiedätkö, sitten se on niinku, pienen pieni, taionomainen, maaginen saari, niin se on vaan jotenkin vitsi, haluaa kyllä käydä joskus. Se on jo, se on 5,5 tuntia niin kuin mantereelta vielä, keskellä ei mitään käytännössä just näin, niin se on kyllä. Onko Havaille vielä, eikö siinä ole aika tota, niin tyyriä hintaiset ne liput? Kyllähän niitä saa kilpailutettua kyllä aika hyvin nykyään, mutta ennenhän ne oli ihan järkyhintaiset. Niin kuin. On ne ollut, mutta sanotaan, että nyt maksoi per nuppi. Mä olin Finskillä Los Angelesiin suoraan ja sitten Losista Havainairilla, niin olisiko ollut 8 hunttia vähän yli. Siis, no se ei tota, ole paha. Pääsit sä Los Angelesiin suoraan Suomesta? Kyllä lentää suoraan, joo. Joo. Paljon se oli pitkä lento kuin 14-15 tuntia? 12. Joo. Yölento niin ihan ok meni. Mutta tuota, siis, se on sillä ja sitten kun siellä on niitä saaria on monta. Me oltiin siis Kauainsaarella ja Big Islandilla. Big Island on se niin kuin Hawaiian Island. Niin kuin se varsinainen, se on isoin saari. Ja se on just se, että siellä on, se on minun lempisaari, koska siellä on niin paljon kaikkea. Kun se on, siellä on maailman isoin aktiivisin tulivuori. Ja se oli just niin kuin, mitä tästä olisi, muutama kuukausi sitten on vähän päästeli siellä taas, mutta ei pahemmin tuota, niin purkautunut sitten. Mutta siellä siis on se tulivuori. Ja sitten on semmoinen Volcano National Park, eli semmoinen niin kuin suojelukohde. Valtava alue, se on niin kuin haikkausreittejä paljon siellä tulivuorialueella. Ja tuota, sitten on sammuneita tulivuoria, kraatereita, jotka on aivan siis semmoista mustaa laavakiviä niin kuin kilometriä joka suuntaan. Se on vähän niin kuin ei olisi edes maassa käytännössä. Se on ihan outo fiilis siellä. Ja sitten siellä on preeria, siellä on siis semmoinen iso suku omistaa, tosi iso osa niin kuin pinta-alasta, jotka on kauboita, havailaisia kauboita, Parker Ranch. Eli siellä on, niin kuin, sitten siellä on sademetsä, ihan täys sademetsä. Ja sitten koska siellä on sitä vulkaanista, sen tulivuoren takia niin kuin vulkaaninen toiminta värjää hiekkarantoja, niin siellä on niin punahiekkaranta, vihreä hiekkaranta, musta hiekkaranta. Se on niin siistillä. Yhdellä saarella on ihan sairaasti. Plus siellä on vielä 4,2 kilometriä korkea vuori, joka on myös tulivuori, jossa on observatorio, jossa on lunta. Siellä on tällä hetkellä lunta. Eli se on niin yhdellä saarella niin paljon kaikkea, että se on ihan mieletön. Se on minun suosikkisaari siellä. Kyllä. Ei toi kuulostaa niin luonnolliselle. Onkohan toi se sama paikka, missä niinku Elvis viihtyi yleensä, kun Elvishän rakasti Havaijia. Mutta mä en ollut ikinä ollut perillä, että mikä, oliko se Honolulu vai mikä se oli se sen mesta, missä se tykkäsi. Eli että se on siihen aikaan ollut se Honolulu. Se on ollut, no muut on niinku tullut turistisaariksi vähän myöhemmin. Joo. Ja tuo Kauainsaari, missä oltiin myös, niin se on sitten se niinku vihrein saari, se on ylin Havaijin saarista. Siellä on kuvattu kaikki Jurassic Parkit ja King Kongit ja nämä. Okay. Siellä ja sitten siellä Honolulussa. Niin tuota, niissä on niin molemmissa puolensa, mutta se pikainen on just tuon monipuolisuuden takia, että siihen ei vaan kyllästy. Siellä on aina löytää jotakin uutta nähtävästä. Onko siellä tota Dwayne The Rock Johnson, niin näkeekö sitä sen niin kuin olemusta tai sitä paljon? Onko näkyykö sellaisia niin kuin kuvia muista? Tai niin kuin, näetkö, että se on sieltä kotoisin? Että onko se, niin kuin, joo, osittu? On se. Sillä on, me ei käyty siellä Oahulla, mutta siellä on Oahulla sali. Ja sitten me käytiin tuolla pikainenilla semmoinen perinteinen semmoinen niin jenkkiläinen semmoinen diner-paikka, tiedätkö, se on ne lootsit, jossa istutaan ja muori tulee kahvipannun kanssa kaatamaan kahvia, se tulee maailman rasvasin menu siihen, tiedätkö. Niin siellä on niin kuin Dwayne Johnson ja sen isän kuvia, ne on ollut sen semmoinen kantapaikka ilmeisesti, niin seinällä vaikka kuinka paljon. Ja sisähän oli myös vapaapainija sitten. Niin oli, joo. Joo. Siellä on semmoisia, niin kuin, ja sitten ilmeisesti siellä Oahulla on just se Dwayne Johnsonin sali, mutta ehkä sinne joskus toista. Joo. Kauan te olitte siellä? 3-4 viikkoa? 3 viikkoa, joo. Vähän 3 viikkoa. Oliko se semmoinen, että ei tuntunut aika riittävän edes, että siellä niin koko aika niin kuin, jäi, piti valita ihan mihin nyt mennään, että ei niin kaikkea... No oikeastaan. Eka viikkohan meni ihan siis todella nopeaa, siis niin kuin se menee aina. Sitten kun oli reilu 2 viikkoa, niin sitten oli vähän niin kuin, että no tämähän on, että tämähän jatkuu vielä viikon, mutta sitten se taas se viimeinen viikko meni niin kuin silloin pamma. Ja sitten se kontrasti oli silleen, että siellä on kylmimmillään 26, ja miltä se nyt näyttää, ja sitten täällä on marraskuun alku. Kylmä, räntä ja harmaa musta. Semmoinen, niin kuin se kontrasti on liian iso. Hirveästi psyykata itseäni, koska helposti menee siihen moodiin, että
kauhea mennä Suomeen. Piti heti, kun oli lentokentällä, mennä työmoodiin ja miettiä, mitä miten maanantaina, mitä miten tiistaina. Tiedätkö silleen, että pakko heti aloittaa ne rutiinit, ettei jää siihen voivottelumoodiin. Mutta se on just aina se kontrasti, on niin isoja, kun tulee näihin aikoihin Suomeen. Niin varsinkin Helsingissä, kun siellä nyt ei ole lunta eikä mitään, niin se on vähän. Mutta tuota 3 viikkoa nyt on noin pitkä, se on se matka pelkästään niin pitkä, niin 2-3 viikkoa nyt on semmoinen, että ei ehkä viikoksi kannattaisi lähteä. Joo. Vitsi, mä jotenkin joka päivä ootin niitä sun Instagram-storeita, että kun sä olit siellä. Ootko käynyt siellä Pearl Harborissa? En ole itse asiassa käynyt sielläkin. Mä oon mennyt ohi siitä silloin eka kerralla, kun olin. Eka visiitti oli en edes muista milloin, mutta se oli niin kuin silloin olin Pikkälännillä ja Oahulla. Niin ne on siis aina kaikki rahat pukannut matkusteluun, koska se on niin siistiä. Niin. No. Ei ole tällä hetkellä enää autoa, en mitään. Jos joku aina on sanonut, siis takalla matkustelu. Minä maksaa autoa, enkä bensoja, enkä veroja, enkä mitään. Siksi. Minä muistan, kun mulla oli Rovaniemellä, kun mulla oli sali, kun oli moottoripyörä ja auto, niin oli vähän hiljaista välillä se matkustelupuoli. Se on valintoja sitten. Niin, kyllä. Että ei, mä tykkään, niin kuin, että ei välttämättä laita materiaalia, ei välttämättä jokin vitu Jordanin lenkkareihin. Toki, jos sulla on ylimääräistä rahaa ja sä tykkäät sen laittaa sinne, mikä siinä, mutta itsellä on kanssa kaikki tuo materialistinen niin kuin kadonnut ja nimenomaan niin kuin kokemuksiin ja muistoihin. Niin kuin, no, et sä rahaa tai materiaalia, etkä sä välttämättä muistojakaan täältä sä mukana, mutta ne on jotenkin semmosia niin kuin opettavaisempia asioita kuin pelkkä materialisti. On. Se on ehdottomasti näin. Se on ne vallaan, aina sen on kantapään kautta oppinut, että silloin kun oli niin kuin tavallaan luuli, että se on tosi siisti, että oli mulla oli kesäauto ja normiauto ja se pyörä. Mut pyörä on ikävä, se on siistikaan. Mutta sitten just se, että jos ostat jonkun uuden auton, niin se on siisti 2 viikkoa. Ja sitten se mietit, että olisipa parempi ja tehokkaampi auto. Mm. Se on about tällä lailla. Ei se niin kuin loppujen lopuksi. Tuolla se on nyt eri asia. Siksi minä olen Helsingissä nyt ikinä ostanut, kun olen asunut suurin piirtein keskustassa niin hyvät julkiset. Mutta sitten taas, kun asuu vaikka täällä Kittilässä tai Rovaniemellä, niin se on pakko olla, koska on huonot julkiset. Ja pitkät etäisyydet, niin se on vähän eri asia sitten, mutta kukainenkin sitten laittaa rahansa mihin haluaa, se on. Joo. Hei, Tuomas, sulla oli podcast-projektia kanssa tulilla, haluatko kertoa yleisölle siitä, milloin sitten mahdollisesti tulisi jaksoja, ja se kuuntelee? Joo, mulla siis on yksi jakso vasta nauhoitettu, minun piti 3 vai 4 perua sen takia, kun olin 4 viikon sisään 3 viikkoa kipeänä. Oli jokin ärsyttävä jumalauta, kuumessahan se kurkku kipeä, mutta siis on tulossa semmoinen just, että niin kuin siinä ei ole pelkästään punttiukkoja tai naisia, niitäkin toki on, koska eka podi oli just Pulkkisen JP:n kanssa, mutta on vähän ulkomaalaisia tyyppejä tulossa ja sitten on suomalaisiakin, ketä olen saanut siihen. Ja just sille, että siinä on, että mennään niin kuin just mielellään vähän tiipimmäksi, kun se perus, paljon on ollut penkki, kerro sinun kilpailusta. Ja sillä lailla, että siinä on myös muita mielenkiintoisia tyyppejä tulossa, jotka ei ole mitään kisaajia tai muita, ja siellä keskustellaan paljon muutenkin, että just olisi laajempi se aihealue. Ja siellä se valmennus, treenaaminen, mutta sitten olisi just vanhemmuus, kaikki mindset-jutut, kaikki muut. Sitten voi olla semmoisia, joita on tulossa, jotka voi kertoa yrittäjyydestä ja yrittäjyyden haasteista, jotka on onnistunut siinä sitten tosi hyvin. Vaikka on vuosien verran tullut takkiin ja vittuilua kuulet joka päivä jostakin somesta, niin silti painetaan. Ja tiedätkö, että siellä on semmoisia myös, jotka voi inspiroida ja motivoida muutenkin kautta sitten ihmisiä. No niin, aivan mahtavaa, kuulostaa tosi. Elikkä, ja oli siis paljon ulkomaalaisia ihmisiä kanssa tulossa. Ei ole paljon tulossa nyt, mutta valitettavasti piti nyt pukata muutama jakso suoraan niin kuin kerralla tulille sieltä, mutta nyt sitten tietenkin tämä ei saanut nyt edes pukattua tälle loppukuulle noita nauhoituksia, niin pitää jatkaa ensi kuussa. Että jos ensi kuussa saisi sitten ulos niitä jo. Joo. Mietin, että minulla olisi muutama varastossa, ettei tarvitse niin kuin heti olla hirveällä kiireellä kuvaamassa ja näin. Että minulla oli semmoinen 5-6 ainakin niin kuin valmiina ja sitten niitä vuotella. No niin, hyvä. Jos tarvit jotain vinkkejä jeesä, niin älä epäile kysyä minulta. Niin Hyvä, kiitos. Tarvin varmasti. Joo. Jeppistä. Mutta hei, mä päästän sinut takaisin sun perheen luokke viettämään joulua, Maksin luokke ja vaimon luokke. Niin kiitos Tuomas, että tulit morottamaan ja kertoi meille nopeasti tuosta Hawaii-reissusta. Oli mukava taas pitkästä aikaa höpötellä. Hyvät joulut. Kiitos samoin, Pukki ja Muori. Yes. Kiitos. Moro. No niin, milloin sä oot viimeksi saanut pillua, Tuomas? Ei tässä kovin kauan. Mä sain suihinoton tänä aamulla. Oi, että oli kyllä kiva.
Osu ja uppas se oli kyllä. Välillä, tiedätkö, sekin on semmoinen, että me eletään aika hektistä arkea siinä mielessä, että aamut, kun herää, niin meillä on 10 eläintä huutaa ruokaa, tiedätkö, tuolla. Ja sitten välillä se pitää vaan suoraan nousta ja okei, hoita eläimiä näin. Ja sitten alkaakin on ne aamurutiini, että sitten pitää mennä vastaan valmennettaville töihin ja näin. Niin sekään ei ole aina semmoinen itsestäänselvyys se parisuhteen. Sori kun keskeytä, mutta ootko sä oikeasti miettinyt, kuinka paljon teillä on oikeasti lapsia kirjaimellisesti? Niin eläimiä. Niin se on ihan vitusti lapsia. Niin kuin eläimiä justiin. Niin kuin ihan oikeasti. Siis miettii, että kun kaikki ei ajattele sitä, tiedätkö, silleen niin, että kun moni miettii, että joo, mulla on 3 lasta, sä et voi ymmärtää. Mutta oikeasti kun alkaa ajattelemaan niin kuin sellaista ihmistä, jolla on oikeasti monta eläintä. Koska onhan nekin niin kuin tavallaan, nehän on sun lapsia tavallaan. Vaikka se ei konkreettisesti se ei ole niin kuin lapsi, eläin on eläin, mutta niin kuin se saattaa jollekin olla niin kuin, se on jollekin se lapsi niin kuin vähän niin kuin tiedät, se jotkut saa sen saman fiiliksen niin kuin esimerkiksi eläimestä tyyli. Mm-hmm. Ja se, että kuinka paljon se oikeasti vaatii, niin kuin oikeasti kun miettii, että äijä on kyllä kunnon Dr. Doolittle. Mä sanon tuohon 2 juttua, eikä niin kuin, elikkä jokainen on yksilö, joka tarkoittaa, että jokaiselle eläimelle pitäisi, no joka päivä ei voi antaa hänelle yksityistä aikaa, mutta me yritetään, niin kuin, että jokainen yksilö eläimessä, jos on nyt 4 kissaa, niin jokaisen kanssa vähän leikkiä ja rapsuttaa ja tälleen, koirat, 4 papukaijaa, hevonen, kohta 2 hevosta, että jokaiselle pitäisi antaa sitä niin kuin yksittäistä huomiota. Mutta myös, noi menee tosi paljon ryhmissä, eli koirien kanssa, okei, hei koirat, jes, mennään ulos kävelylle, kissat tulee toki perässä, kissat tulee omassa ryhmässä, kissojen kanssa pitää olla, papukaijat on omassa aitauksessa, eli sinne papukaija-aitaukseen pitää mennä, et ne myös menee niinku ryhmissä, että okei, kissoille ruuat, koirille ruuat, papukaijalle ruuat, hevoselle ruuat, ja sitten taas uusi iltarundi, tiedätkö, jokaiselle ryhmään tavallaan, et ne ryhmitykset vie kuluttaa sulle lisää sitä työmäärää. Puhumattakaan, jos tulee vielä kanalaa, niin meillä on niin 5 ryhmää siinä tavallaan, että niin kakaat pitää hoitaa, ruoat pitää hoitaa ja sitten pitäisi antaa sitä yksityistä huomiota. Ja meillä on just se, että meidän vapaa-aika, niin se menee noiden kanssa. Että että jos ei olisi eläimiä, niin me varmaan vietettäisiin aika paljon enemmän aikaa niin näiden paikallisten kanssa ja mentäisiin niiden kutsumiin tapahtumiin. Meilläkin meitä kysyttiin, hei, tuutteko tänne grillaa, täällä on vähän grillimeenikin, on semmoisia, että meillä on kysytty, haluatko mennä, on sanonut, no, mulla on ollut 2 treeniä tänään, mä oon tehnyt niiden välissä tosi paljon töitä, en mä vaan jaksa, niin kuin, ei mulla vaan ole enää energiaa, niin kuin, että ei se, se pitää vähän, niin kuin, että se vähän vie sitä, että no, me ei välttämättä nähdä niin paljon muita ihmisiä sitten, että me ollaan vähän omissa oloissa, mutta omalla tavalla mekin voin sanoa sen, niin kun tässä kun ihmiset haluaa tietää brasililaisesta elämästä, niin tämäkin pitää olla aika varovainen niiden ihmisten kanssa. Monet yrittää aina niin kun saada gringoilta vaikka hyötyä, rahaa, mahdollisuuksia. Et niiden kanssa pitää olla vähän varovaisia, että varsinkin kaikki nuoremmat ihmiset, sitten vanhemmat ihmiset on taas semmoisia, joilla on jo 4-50 ihmiset, niiden kanssa me enemmän vietetään aikaa, koska niillä on jo setupit kunnossa, ne ei yritä niin kun päästä pitkälle tai saada, vaan niillä on jutut jo kunnossa, niillä on ollut ja ne on aidompia, niiden kanssa pystyy enemmän niin kun olla ja ne haluaa meille myös hyvää ja auttaa. Mutta siinä pitää olla tosi varovainen, me ollaan tultu tosi paljon siihen tulokseen, että mitä enemmän me tutustutaan ihmisiin, niin sitä enemmän me useasti myöskin saadaan vähän niin kuin, en mä sano ongelmia, mutta niin kuin, että välit voi mennä poikki ja sitten tuossa taas toi, niitäkin on tässä käynyt jonkin verran niin kuin semmoisia, että on auttanut jotain ihmistä ja sitten lopuksi se sitten räkiikin sun päälles, kun se huomaat sen ja sapuu. Se on ihan perseessä. Se on semmoinen vähän ikävä juttu. Me tiedettiin se toki kyllä aina, mutta sitten taas joskus ollaan oltu vähän liian sinisilmäisiä ja et sä loppupeleissä tunnekaan ihmistä kunnolla ennen kuin sä oot sen kanssa viettänyt paljon aikaa. Jos puhutaan vaikka parisuhteesta vaikka, että jos sä oot jonkun ihmisen tai kumppanin kanssa vaikka 2 vuotta, niin kuinka paljon sä opit siinä 2 vuodessa? Riippuu toki kuinka paljon te ootte tekemisissä, mutta 2 vuoden aikana saatat ehkä just alkaa oppimaan, että tämä onkin tällainen näissä tilanteissa. Tulee vastuunkäyminen, se reagoi tälleen,
kun hän itse mokaa, hän reagoi tälleen, osaako hän pyytää anteeksi, osaako hän katsoa peiliin, osoittaako hän toiseen ihmisen sormella tällaisissa tapauksissa. Ja nämäkin niin tämmöiset todelliset luonteen piirteet tulee vasta niin esille, kun te olette vuosia tavannut tai ollut yhdessä jonkun ihmisen kanssa, niin sitten puhumattakaan, että on kyseessä kaverisuhde. Sekin riippuu vähän, että mullakin on jotkut kaverisuhteet on sellaiset, että mä en ole tuntenut edes välttämättä vuottakaan. Ja sitten on vaan tietysti, se ihan täys semmoinen tietysti, klikki, että ihan niin kuin on huomaa, että on jakanut tietysti, niin paljon semmoisia asioita, että sä tunnet sen oikeasti se ihmisen jo melkein niin kuin perinpohjainen, että se on niin kuin, tietysti, saattanut avaa sitä koko elämäänsä ja sulle niin kuin niiden sen lyhyen ajan aikana ja tälleen näin. Että jotenkinkaan mulla on saattaa olla jotain ihmisiä, mutta sitten on jotkut sellaiset, että niin kuin, että sä et välttämättä vieläkään tänä päivänä, vaikka sä oot tuntenut jonkun ihmisen vaikka niin kuin vuosia, niin sä tajut, että eihän mä tunne tuota ihmistä loppujen lopuksi vieläkään ihan täysin. Joo, ja ne on ehkä semmoisia pahimpia mokia, kun on ollut sellainen tilanne, että sä oot alkanut kertoa sun isoimpia juttuja, ja sun tiedät sä jollekin sun kaverit, että luulet, että klikkaa, ja sit se alkaakin puukottaa sua selkää. Ne on ne, mitkä satuttaa kaikista eniten. Anteeksi, kun mä katson mun puhelinta, mutta mä vilkasen tuossa. Onko tuossa vielä tulossa sattumoisin joku? Joo, munkin pitää kohta, jos se ei tule, niin vaikka lopettele. Joo, mäkin ollaan tässä pitkän aikaa höpötelty. Hei, meillä on jotain kysymyksiä tuolla Instagramin puolella. Ne ei hirveän hyviä mun mielestä ollut, mitä mä nopeasti vilkasin, mutta voidaan katsoa, jos siinä on jotain. Asiasta muuten 10. Tämä asiasta toiseen, kun puhuit justiin noista eläimistä, niin mun aine on sanonut monta kertaa, että tuo mä ilmoitan vaan, koska me lähdetään sinne Brasiliaan Timo ja Mellun luona käymään, niin kuin, että mä sanoin, että joo, että jotain tuli hevosesta, niin kuin tuli puhetta, mä sanoin, että mä oon viimeksi kidinä ratsastanut, mutta sielläkin mahdollistuisi sekin, niin kuin, ja tälleen sanoin, että ilmoitan vaan mulle, että niin kuin, koska, siis sen takia me Timon kanssa tehtiin tämä lähetys, että tämä jouluspesiaali, kun me kerätään rahaa, niin kuin mulle Brasilian matkaa vaan. Ei, mutta nyt meillä alkaa olla sellaiset setit kunnossa, että me niin kuin, pystytään kohta majoittaakin. Me vuokrataan tuosta yksi kämppä noille työntekijöille sun muille, että ensi vuoden puolella voi olla ihan hyvät setit sillä tavalla niin tulla. Vittu nämä kysymykset. Nämä on aina vähän huonoja. Tämä on hirveän huonoja. Onko sulla jotain jouluperinteitä, mitä meillä on vielä puhuttu? Kerrottu, tässä on kysymys jouluperinteistä. Meillä on ollut aina, niin kuin kun mä olen Suomessa, niin aamulla treenaamaan, iltapäivällä tai päivällä on joulupuuro ja sauna. Sitten käydään joulukävelyllä ja about 6 aikoihin aletaan sitten jouluruokailua availla ja sitten siinä niin pari tuntia syödään ja sitten jouluruoan jälkeen sitten avataan joululahjat. Ja me yleensä ollaan avattuna ja jaetaan lahjat, että meillä olisi meillä vaikka sukulaiset, vaikka isovanhemmat ja perhe siinä ja kumppanit sun muut, 10 ihmistä vaikka siellä, niin jokaisen lahjat jaetaan, jokainen ottaa lahjansa itselleen. Ja sitten me avataan yksi kerrallaan aina ne lahjat, ja sitten jokainen katsoo reaktio, niin kuin niissä, mitä sä saa tälleen, että, niin kuin, että se kestää pitkän aikaa, ja kaikki aina katsoo, no mitä sä saat, toihan on kiva juttu ja tälleen. Ja sitten ihmetellään, keneltä se lahja on alun perin ja näin. No meillä oli ennen, niin kuin mä just puhuin itsekin tuossa eilisessä joulukalenterin luukussa, niin kuin vähän niin kuin siitä, että millaista oli ennen. Mutta tuntuu, että niin kuin jotenkin se kaikki semmoinen sukulaisjutut ja kaikki tällaiset niin kuin aika pitkälti poistui sen jälkeen, kun jotenkin niin kuin kaikki vähän erkaannutti jotenkin toisistamme ja tuntuu, että kaikki alkoi. Olis niin kuin sä tulit vanhemmaksi niin kuin joo, jotenkin ennen oli silleen, mä muistan aina, kun me mentiin tiettyyn, kun mäkin asuin vielä faijallakin, niin me mentiin aina niin kuin porukalla, mentiin mummille niin kuin viettää joulua ja siellä syötiin jouluruuat ja kaikki, ja sitten saatettiin mennä, sit kun mä olin niin kuin aikuinen jo, niin esimerkiksi mentiin sitten siitä vaikka faijalle, avattiin siinä vaikka muutama lahja, sitten saatettiin käydä ehkä ravintolassa muutamalla, ja sitten saatettiin jättää vielä seuraavalle aamulle lahjoja, ja tälleen ne oli semmoiset niin kuin perinteet, ja sitten niin kuin skidinä oli enemmän sitten kanssa, oli se, että eka käytiin, niin kuin, kun mä asuin mutsille, käytiin eka
eka niin kuin isän kanssa niin kuin mummilla ja sitten isä toi niin kuin iltapäivästä mut niin kuin äidille takas. Ja sitten niin kuin äidin luona sit niin kuin saatettiin iltaa kohden avata lahjat ja kaikki ja tälleen näin. Et nyt niin kuin mekin täällä näin, että tämähän on niin kuin toka joulu vasta meillä niin kuin Mimmin kanssa ja tälleen näin, niin kuin Senien kanssa ja tälleen, että tota niin, että se varmaan niin kuin pikkuhiljaa tulee semmoisia tiettyjä niin kuin alkaa rakentua semmoisia tietynlaisia jouluperinteitä. Meilläkin oli aina niin kuin kaksi päivänä joulut, 24 ja 25, että joko oltiin mun porukoilla ja sitten se kumppanin porukoilla tai vice versa, että aina sillä lailla yleensä meillä noin joulut, että ja kaksi päivää sitten aina syötiin niitä jouluruokia kanssa. Että. Joo, tota niin, mutta en mä, jotenkin mun mielestä jotenkin on kadonnut se silleen, että mä uskon, että se niin kuin taas, niin kuin tämän, meidän perheen sisällä niin kuin alkaa pikkuhiljaa niin kuin kasvaa ja tälleen näin. Mutta niin kuin se, että jotenkin mä kaipaisin sitä semmoista sukulaisuuskin, sitä semmoista, se oli niin siistiä, niin kuin kun kaikki kokoonnuttiin ja se oli paljon tarjottavaa ja tietysti lahjat ja kaikki oli makeava porukalla. Sitten just mietittiin samalla niin kuin sä puhuit, että keltäköhän tämä oli ja ei saatettu joihinkin paketteihin, ei saatettu edes kirjoittaa välttämättä nimeä, keltä se oli ollut tai joku oli saattanut kirjoittaa, että joulupukki, tiedätkö, sinne niin kuin tahalteen ja tälleen näin. Se oli, niin kuin, se oli mun mielestä se oli kivaa ja se oli niin kuin hauskaa ja niin kuin jotenkin kaipaa sellaista niin kuin enemmän. Mä oon aina tykännyt kyllä niin kuin joulusta, mutta jotenkin kun ei jotenkin ole enää sitä semmoista, niin kaipaa, että semmoista, mä rakastan joulusta, että se olisi paljon, tiedätkö, porukkaa, tiedätkö, se olisi oikeasti iso ila, se olisi joskus tulevaisuudessa, se olisi niin makea, että olisi oikeasti sellainen tosi niin kuin sellainen palatsimainen, tiedätkö, sellainen joku rakennus, missä voisi, niin kuin, missä olisi kaikki, tiedätkö, hyvät ystävät ja tiedätkö, kaikki tärkeät perheenjäsenet ja isä ja äiti ja kaikkea, että se olisi niin siistiä. Niin tässä huomaa aika nopeasti, mikä onkin tärkeää sitten loppuspeleissä elämässä. Ai vittu, tämä meni diipiksi, mutta niin kuin, ei se ole se materiaali, ei se ole se, vaan se, että sä oot sun perheen, sun lähimmäisten, näiden kanssa yhdessä, jaatte ne onnelliset hetket, muistot, energiat, surut ja onnet, niin kuin, että oli sitten ikävä tilanne siellä jouluna tai jo onnellinen tapahtuma, niin kuin, että se yhteisenkin, että siinä huomaa aika nopeasti, mitä sitten arvostaa tärkeänä. Niin. Kyllä. Onko muuta tulos ketään tähän enää? Mä luulen, että ei ole. Tässä on jotain vähän B-luokan kysymyksiä. Mä mietin, että saanko mä edes napattua. Mä mietin, että onko mun vähän turha. Kun mä muistan vaan, että kotipohja Pekkakin, kun on välillä jotain näyttänyt ruutuun, niin saanko mä edes napattua tuolla kameralla millään hyvällä laadulla, jos mä jätetään joulua. Kun mä mietin, että en mä tuossa viittinyt, kun oli noin Pekka ja Tuomakset ja noin, niin jotenkin mä ajattelin, että en mä viittinyt alkaa kaivele kameraa. Ja olisi ollut niin siisti, kun olisi ollut niin makea, kun olisi tullut vielä enemmän, niin olisi ollut makea, tiedätkö, että se iso. Joo, mäkin ajattelin, Mä olin manifestoinut ja visualisoinut oikein, että tässä tulee ihan järkyttävä lössi, tiiätsä, tähän näin. Ja sitten kaikki on silleen, hyvää joulua. Sitten mä ajattelin, että mä olisin siitä, tiiätsä, napannut. Että. Joo. No, Okei, tässä on nyt joltain naiselta kysymys. Tämä ei ole nyt jouluaiheinen, mutta voidaan katsoa. Nainen sanoi, että puoliso dissaa mun saliharrastusta. Hänen naamaan aina norsun vitulla, kun hänellä kroppa kiinteytyy ja käy salilla. Miksi? Eikä hänen miespuolinen tai poikaystävänsä dissaa hänen salilla käymistä. Ja miksi? No, alemuuskompleksi. Itsetunto on. Niin, eli miksi mun mielestä parisuuden, mikä on tärkeimpiä asioita parisuudessa, on se, että te molemmat autatte viedä teidän yhteistä ja myöskin yksityistä elämäänne eteenpäin. Esimerkiksi Melissa auttaa mua niin paljon mun kehorakennuksessa ja sen avulla mä pystytään sitten varallisesti paremmin elämään ja kun mun kehorakennusura on esimerkiksi ohi, niin mulla on enemmän aikaa antaa hänen harrastuksille ja hänen tavoitteilleen aikaa ja energiaa ja jeesiä. Että
Niin ja sitten ylipäänsä se, että jos oikeasti, niin kuin, jos toinen harrastaa jotain tuollaista niin kuin, harrastusta kuin sali, niin, jos sitä toista ei kiinnosta se, sen sijaan, että jos se ei edes halua kannustaa, niin sen sijaan se voisi olla kommentoimatta yhtään mitään. Se voisi esimerkiksi olla silleen, vaikka vaan niin kuin iloinen siitä, että vitsi mä oon iloinen, että oikeasti että sä pidät kunnostasi hyvää huolta ja tälleen näin. Sen sijaan, tai ylipäätään siitä, että hei, sulla on joku tekeminen, mistä sä nautit. Nimenomaan. On se vaikka palapelien rakentaminen, että on innoissaan siitä. Niin mun mielestä on kiva, jos sä näet toisen ihmisen innoissaan jossain asiasta, tiedät sä. Koska mä voin sanoa, että mä pystyn tietyllä tavalla, mä oon ollut ennen, mä oon ollut tosi voimakkaasti semmoinen, mä oon sanonut henkisesti satuttaa, että mä oon ollut tosi niin kuin mustasukkainen, ja on mulla sitä jonkun verran vieläkin, niin mä oon ollut ennen sellainen, että mä oon ollut tosi niin kuin semmoinen kommentoija niin kuin toisen ulkonäöstä, ja sen piirteen mä oon itsestäni niin kuin oikeasti korjannut vekka, että mä en halua enää niin kuin kommentoida kenenkään ihmisen niin kuin kehoa, ja tälleen näin, että jos jonkun valinta on olla esimerkiksi lihava, alipainoinen, jos on hänen valinta, niin tehköön niin, mutta se on sitten, hyvä tai huono juttu, mutta niin kuin, kun, jos me ei pystytä siihen millään tavalla vaikuttamaan, niin se on hänen valintaan niin kuin, ja tälleen näin. Ja sitten se, että se, jos joku on niin kuin oikeasti hyvässä kunnossa, ja sä itse näet silleen, että wow, että vitsi toi on siistis kunnos, niin sen sijaan, että sä olisit silleen niin, että vitsi toi, sä oot makees kunnos, niin että sä niin kuin kehuisit sitä, kuin se, että yleensä siitä paistaa jollain tavalla myös kateus. Mutta, että sekin voi olla. Ja. Kyseessä on parisuhde, joka vaikuttaa myöskin sinuun. Esimerkiksi sanotaan, että sun tyttöystävä tekisi päinvastasitu. Se alkaisi vaan lihomaan. Me ei jatkaisi, me ei välittäisi paskakaan. Se vaikuttaa suhun. Se vaikuttaa suhun. Kyllä se vaikuttaa, koska siinä ensinnäkin siinä nousisi huoli niin voimakkaasti toiskohtaa, koska kaikki niin kuin kolesteroli, kaikki niin kuin tasot. Ja sama juttu, niin kuin on keskustellut aiheesta, niin sama juttu, jos oikeasti menisi jonnekin tiedätkö, anoreksian puoleen tai johonkin, tiedätkö, että olisi alipainon. Koska siellähän tulee kans ihan sikavoimakkaana kaikkea, tiedätkö, hallajuttuja. Ja sitten saattaa tulla kaikki rytmihäiriöt sun muut ja tälleen näin. Niin on toi, niin kuin, toi on mun mielestä on paskaa parisuhteessa, että sä niin kuin moitit toisen. Mun mielestä sen sijaan, että joku harrastaa edes jotain, niin pitäisi olla ylpeä toisen puolesta. Vittu, harrastit sä vaikka sit saatana sulkapalloa. Niin sen sijaan, että sä olisit silleen, että hei vitsi, mä oon oikeasti iloinen, että sulla on joku harrastus. Sä harrastat sulkapalloa, vähän makeeta. Kun se, vittu käyt lyömässä sitä siellä niin kuin, ja kaikkea tällaista, tietsä. Tässä, ja on hyvässä kunnossa. Tässäkään ongelmassa ei välttämättä ole varmaan kysymys se, että tämä mies olisi niin kuin seksuaalisesti kiinnostunut lihavista naisista, ja häntä vituttaa, että hänen muija ei enää vaikka ole kauhean lihava. Ei varmasti. Vaan tässä on enemmän nyt se, että no hän... Mä veikkaan, että siinä on mustasukkaisuuttakin ehkä jollain tavalla. Niin, ja sitten toki, että ehkä siinä voi olla just toi, mitä mustasukkaisuudessa puhut, että nainen käy salilla, se menee parempaan kuntoon, se alkaa hänen... Olla rehellisiä, mutta hänen markkina-arvo nousee. Nimenomaan. Hän näkee muita samanhenkisiä ihmisiä salilla. Niin. Mitä jos toi nyt vaihtaakin, kun mä oon tämmönen sipsien syöjä? Niin no, varmasti vaihtaa, jos sä kelaat liian kauan. Niin, ja varsinkin jos sä jatkat sitä naaman norsun vitulle vääntämistä, niin no en yhtään ihmettele, että se vaihtaa. Niin kun, et sit sunkin täytyy vaihtaa itselle se salimuija sit siihen sipsien syöjämuijaan sitten. Toki ihmiset voi erkaantua, että ehkä se mieskumppani sitten toivoo, että hänen nainen olisi kans semmonen patalaiska töistä päästään, niin sitten syödään sipsejä ja katsotaan jotain Netflixiä 4-5 tuntia illasta, eikä viedä elämää eteenpäin. Mutta niin. Toi on ehkä mä sanoisin, että jos sun tavoite on se, että sä viet omalla vapaa-ajallasi elämässä eteenpäin, terveyttäsi eteenpäin näin, ja sun kumppanissa ei sitä halua tukea, niin vaihda kumppania. On verheessä sanottuna, että varsinkin, ja jos sä kysyt tämmöisen kysymyksen ja sellaistakin sun häiritsee, niin se on ongelma, niin kuin, että ei se kuulosta, että ihmiset voi kasvaa erilleen vaan valitettavasti. On ja toi kuulostaa just siltä, että toi on niin kuin jotenkin tietyllä tavalla semmoinen hätähuutokysymys, että mitä mä teen tässä tilanteessa, että mitä te ootte mieltä, että mä oon, tää on ehkä hölmöheitto tähän näin, mutta silleen, että
mä oon kattonut teidän videoita niin monia jo, että te olette niin monesta asiasta puhunut suoraan, että nyt mä haluan kuulla tässäkin asiassa teidän mielipiteenne. Tämä oli ilmeisesti... Jos se haluaisi kuulla meidän mielipiteitä, niin ei se sitä myöskään kysyisi tässä. Niin, kun... niin ei. Mutta se oli ehkä meille semmoinen hätähuutokysymys. Niin. No, mutta jos tämä henkilö nyt, jos sinä kuuntelet tätä, niin mun ohjeistus ihmiseltä ihmiselle olisi se, että puhu. Kommunikointi on avain parisuhteeseen aina. Kaverisuhteeseen, kaikkiin suhteisiin, työsuhteisiin. Puhu, miltä sinusta tuntuu. Jos sä haudot sitä, niin se ongelma kasvaa ja se paisuu ja sitten se räjähtää jossain vaiheessa käsiin. Ja se räjähtää yleensä riitatilanteessa, jolloin se riita eskaloituu todella pahasti. Eli puhu asiasta, sano, miltä susta tuntuu, mitä sä haluat tehdä. Jos toinen ei sitä halua hyväksyä, niin joskus vaan on parempi ihmisten vaan erota ja mennä erilleen, kuin jäädä vääränkaltaisen parisuhteeseen, koska tämä on yksi ainut elämä, mikä meillä on, ja älä viedä sitä väärää, tässä ainutta elämää väärän kumppanin kanssa mun mielestä. Ja hyvin yksinkertainen kysymys tälle kumppanille, että voit heittää silleen, että rakas, mutta mikä sulla on hätänä? Että niin kuin, että haluaisitko mulle vähän avata? Ai että... vittu, toi on hyvä. Toi on aika hyvä. No esimerkiksi niin. Mä sanon nyt tämmöisen, mä heijastan nyt meidän omaan suhteeseen. Meillä on tilanne tässä, eli mulla on naispuoleinen treenikaveri, ja tää, mä siis kysyn tuttavalta, että hei, tiedätkö ketään, kuka voisi auttaa mua treenaamaan pakaraa, eli vaikka joku nainen tai mies, joka täällä osaisi treenata pakaraa ja auttaa mulle vähän niin kuin eri perspektiivi. Mä oon valmis tiputtaa mun egon ja mennä joku toisen remmiin oppimaan uutta. Ja mun Melissa oli tässä mun vieressä, kun mä kysyin mun kaverilta tätä, ja mun kaveri sanoi, no itse asiassa mun tyttöystävä voi jeesaa. Ja sitten pyysi tyttövästä ja sitten tyttöystävä tuli siihen, niin me oltiin nelistäsi pöydässä ja me keskusteltiin ja sitten okei. Ja tää oli kaikille fine, että mä olen treenaamaan hänen kanssaan. Ja mä menen sinne, mä treenaan sen kanssa pari tuntia ja Melissa on toisessa kaupungissa näin. Ja sitten meni 3 viikkoa ja tuli ilmi, että tää pariskunta, ne eros. Okay. Niin, mä tunsin tällaisessa tapauksessa, ja mä sanoin Melissalle näin, hei Mellu, että meidän täytyy puhua, mä tunnen velvollisuutta puhua sulle tästä aiheesta, ja tää on tosi tyhmä juttu, mutta mun on vaan pakko sanoa tästä, että tilanne on nyt tämä, että tää pariskunta on eronnut. Mä ymmärrän täysin sen, jos et sä halua, että mä jatkan tän ihmisen kanssa treenaamista, koska tää nyt on sinkkunainen ja näin, ja kyllä, tilanne on muuttunut. Eli jos mä kertoisin tätä, se paljastus 6-80 viikon päästä, niin se voisi olla, no miksi et sä puhun, että sä nyt ton kanssa treenailet tuolle, että ne on eronnut, tiedätkö? Eli kyllä, mä sanoin, että mä ymmärrän tämän tilanteen, ja mä sanon sen sulle, Mellu, että jos tilanne olisi toisinpuoleinen, että sä menisit tuolla jonkun miehen kanssa treenaamaan, joka vielä olisi ehkä sinkku siinä vielä vaiheessa, niin mä en välttämättä tykkää sitä. Ja mä ehkä sanoisin, että mä en hyväksy tota. Ja mä ymmärtäisin myöskin sen, että jos mä sanoisin sen, että sä suuttuisit aiheesta, mutta tälleen mä haluan ilmoittaa. Ja Mellu oli vaan se, että joo, ei mitään ongelmaa, että hän luottaa mun täysin ja näin. Ja tein oikein, että mä puhuin asiasta ja ilmoitan asian, koska siitä tuli tälleen tietoa, että kommunikointi on se avain, että tostakin vois, niin kun, toi voisi eskaloitua todella, todella pahasti, jos ei sitä olisi vaikka sanonut ja se olisi ilmentynyt myöhemmin, tiedät sä, että... Kyllä, kyllä. Mutta joo, meillä on aika pitkä lähetys ollut tässä takana. Oota, mä kokeilen, saanko mä tässä mitenkään hyvää kuvaa. Heitä tämän joulutoivotukset tähän. Mä katson tämän. Mutta kuuleeko kukaan mua siellä? Ai niin, ei kuule. Mä voin klippaa sulle tästä. Klippaa mulle, jos sä voit. No niin, no. Okei, nyt alkaa Tuomon joulukalenteri. Ota sä koppi tästä. Joo. Ohjaa. Ei tarvi ohjaa. Kato, kun lähinnä mä halusin sen, että me heitetään joku vaikka tähän, tiedätkö, joku semmoinen läbyskä juttu. Ja tiedätkö, heität mulle vaikka klipin siitä, niin mä katson laita lisään sen tuohon. Mä yritän tehdä joku semmoisen monipuolisen, semmoisen kiva jakso, että siellä on vähän kaikkea, tiedätkö, siellä. Sä voit kertoa jonkun hauskan joulujutun. Onko sulla joku hauska mielenkiintoinen joulukokemus? Okei, mä kerron hauskan jutun. Tää tapahtui 10 vuotta sitten. Mun tyttöystävä, hänen vanhemmat tuli meidän vanhemmille viettää hetkeksi aika joulua. Ja se oli vähän sellainen tilanne, ei ole aika tavattu niitä vanhempia. Mun vanhemmat tapasivat heidän vanhemmatansa ekaa kertaa ja joulutilanne näin. Ja
Sitten oli vähän sellainen, että mitä tässä tehdään. Ja mutsi ja faija ajatteli, että okei, nyt pitää viihdyttää näitä vieraita jollain tapaa. Ja tota, ne kaivoi jotain kotivideoita. Ja näytetään meidän jotain vanhoja kotivideoita, tai kun me ollaan lapsia. Ja ne oli niin lähti niin kuin eskaloitu ne videot, että ne oli tasolla tiedätkö sitä, että siellä yhtäkkiä tulee joku klippi jostain kotivideosta, missä niin kuin mulla, kun mä oon niin kuin yksivuotias vauva, niin mut mitataan kuumetta perseestä, tungetaan sellainen, tiedätkö, kuumemittari mun hanuriin. Kaikki kattoo siihen, se mun ilmoitus yle. Tiedätkö, se menee sinne appin tiesuf Timotiensä tyylisesti ja mä oon siellä naama punaisen, että mutsi, mitä vittua sä säädät, niin kuin, et sä voi herra jeesus, mitä sä näytät. Mutsi, että oi mitä anteeksi, en mä tiedä, tästä tulee tällainen klippi ja sit alkaakin toinen klippi ja mä oon siellä heittelen kikkeli esillä ja pyörittelen sillä, tiedätkö, kun 2-3-vuotiaana. Siis se oli ihan siis niin täyttä eskaloitus. Mä vaan sanoin faijalle, mutsi, että kuinka vitun sairaata te ootte, te kuvaatte tällaista, niin kuin, että kaikista niistä lapsuuden kokemuksista sä päätät kuvata sen, kun sä tunget kuumemittari sun lapsen perseeseen, tiedät sä. Ja sit sä näytät sen vielä, tiedät sä, sun lapsen kumppani vanhemmille niin jouluaattona, just ennen kuin ollaan menossa joulupöytään syömään maksalaatikkoa, tiedät sä. Niin kuin, se oli semmoinen, että vähän semmoinen joulukämmi, ei ollut ihan semmoinen niin kuin, hauski muista. Mä muistan, mua hävetti niin paljon, mä lähdin niin kuin vaan kävelemään ulos vaan jokin lenkille. Mä okei, mä vien koiran lenkille nyt, että mä en kestä olla tässä enää. Ei jumalauta, kiitos tästä hauskasta storista ja kiitos kun vierailit mun joulukalenterin jaksossa. Hyvää joulua kaikille, olkaa aitoja, joulurauhaa teille ja onnellista hyvää uutta vuotta kaikille. Kyllä, kiitos. Mun pitää sanoa sulle, kertoa tästä tähän loppuun, kun sä kerroit ton jutun, niin mun on pakko kertoa oma juttu. Mä tiedän, on luojan lykkyä, että mun äiti ei katso näitä podcasteja. Mä kiitän siitä, koska mä haluan kertoa tämän story, koska mulla tuli oikeasti niin, mä oon kertonut tämän jollekin mun ystäville ja tälleen. Mä en tiedä, mitä mun äiti puhui hiljattain tästä, sanoi, että hän ei vieläkään ymmärrä, mitä jumalauta hänen päässä liikkuu, että hän teki silleen. Kun mä oon ollut about, minkäköhän ikäinen mä oon ollut, mä oon ollut varmaan joku about 2 vanha tai jotain, niin mun mummi täytti 40, niin mun äiti oli ottanut musta, kun mä olin nakusiltaan ollut sängyllä, silleen niin, että oikein geleksit levällä ja hyvät perssilmä näkynyt niin kuin, ja makasin tälleen sängyllä. Mun äiti oli ottanut musta kuvan ja se oli teettänyt sen kehyksiin mun mummille, jossa luki hyvää syntymäpäivää 40V Paula. Millä tapahtui? Ja se antoi sen tietä vielä silleen, että oli sukulaisi ihan vitusti ilmesty siellä. Mieti mun mummi ilmet varmaan, kun se on nähnyt sen silleen, että vittua. Ei vittu, joo, no. Mä muistan joskus, kun on näitä kotivideoita, kun mun vaari on kuvannut videota, missä minä mun broidio tapellut, ja sit se tuli kuvannut vai kannustanut. No niin, näytä nyt silleen, tiedät sä vaan, jota semmosia klippejä. Mä tein ite mun pikkubroidien kanssa, kun mä joudin vahtiin, niin mä vaan katsoin silleen, niin joo, vielä kovempaa tyyliä, mä olin siinä sivussa, mä olin tuomarina siinä silleen. Sitten hän välillä halusi leikkiä munkaan, niin mulla välillä vähän lähti lapassa, sitten mä olin oikeassa. Me ei kyllä hirveästi mun mielestä tapeltu mun broidin kanssa, mutta sille jatkuvasti ainakin. Me oltiin aina tosi hyvää pataa. Mulla on mun omien broidien kanssa niin suuret niin kuin ikäerot sille. Edesmenen broidin kanssa oli 12 vuotta ikäeroa. Ja sitten nuorimman pikkubroidin kanssa meillä on 14 vuoden ikäero. Ja mä en tajua ikinä, miksi mä ikinä koskaan tein sen kanssa sellaista. Aikana tein sitä jotain Hebo TV YouTube-juttua, niin just muistelin eilen, niin puhuin just tossa Mimmille just sitä, että ei jumalauta mitä juttuja. Mä niin kuin broidinkin kanssa tein silloin. Mä en muista, kuvattiin yksi sellainen klippi, että me oltiin yhden mun kämpän parvekkeella ja päätettiin vaan käydä hakemaan. Mä oon kelas silloin ollut joku 28 ja mun broidi oli joku 14. Käytiin hakemaan mun jääkaapista kananmunia ja heitettiin vaan mun parvekkeella tautolla kananmunia. Kuvattiin sitä.
Mä en tiedä, mitä mun päässä on liikkunut oikeesti. Mä ymmärrän, mun broidi on ollut 14, mutta mä oon ollut 28. Oivoi. No ollaan me kaikki kaikennäköistä hölmöä kuvattu ja tälleen, mutta joo. Ollaan, ollaan. Mut joo, ruvetaan vaan lopettelemaan. Mulla on pakko kerkeä käydä hakemaan noin. Joo, pari. Hei, eipä mitään. Hei Tuomas, hyvää Tuomo. Hyvää joulua. Sitä samaa, kiitos. Ja, tota, eipä mitään, ollaan koodissa. Olla, yes. Moro. Moro.